Teräshermoinen mies, seikkailukertomus villistä lännestä, Kurt Lange. Suomentanut Aito Kare. Ensimmäinen luku, kummallisia määräyksiä. Nuori seriffi Arizona Bert oli päättänyt, että hänen paras miehensä Hansome häri parin muun varman miehen kanssa pitäisi silmällä lähellä Colorado Riverin suuta olevaa Freshwaterin ympäristöä sekä odottaisi siellä lähempiä ohjeita. Lähellä Meksikon rajaa oli melkein sattumalta onnistuttu tekemään hyvä kaappaus, salakuljetustavaraa, viisi laatikkoa kultahiekkaa ja yksi laatikko arvokkaita meksikolaisia timantteja. Todennäköisesti varastettua tavaraa. Bert aikoi matkustaa päämajan Fiiniksiin, Aritsonan nykyiseen pääkaupunkiin, saadakseen lopulliset ohjeet. Takavarikoidut tavarat vietiin Freshwateriin vastapäätä Yuman rajalinnoitusta. Odottaessaan mihin olisi edelleen ryhdyttävä, sai Häri saman päivän iltana, jona hänen nuoriseriffinsä matkusti, seuraavan kirjeen, joka antoi hänelle tuumimisen aihetta. Konstaapeli Harry Johnstone, Freshwater. Myötä seuraavien ohjeiden mukaisesti on teidän noudatettava niitä käskyjä, joita Bartolo Felipe, kalifornialaisen felikalaivan päällikkö, teille antaa. Teidän on suurimmalla huolella vahdittava, että albinopassetissa takavarikoidut viisi laatikkoa saapuvat täydessä kunnossa friskoon. Niiden sisällys on kapteeni Bartolo Felipelle tuntematon. Olen ilmoittanut hänelle niiden sisältävän vanhoja, atsteekkien muinaisesineitä Friskon museolle. On parasta, että hän saa elää siinä uskossa. Viekää laatikot veneessä Colorado Riverin itärannalle, paikalle, joka ilmaistaan kajoteruokopillillä. Lähemmät ohjeet antaa kapteeni Bartolo Felipe. Tapaamme Friskossa. Bert Brand, sheriffi. Phoenix. Konstaapeli Hansome häri Hän käänteli ihmeellistä kirjoitusta joka puolelle ja piti sitä hetken myöskin katoavaa päivänvaloa vasten. Hän luki sen vielä pari kertaa ja tutkijalle kirjoitusta haukan katsein. Kaikki näytti olevan all right, Sitähän ei voinut vain oikein käsittää, että laatikot kalliine sisällyksineen viedään friskoon ja viedään sinne meriteitse. No, Aritsona Bertillä oli omat päähänpistonsa, joista ei aina tullut hullua viisaammaksi. Eihän muuten auttanut muu kuin totteleminen. Hän huusi sisälle molemmat apulaisensa, Vic Bobin ja Kid Strongersin, kaksi lujakätistä, varmaa miestä. Hän luki heille osan kirjeestä ja kysyi sitten tunnustellen. No, boys, mitä tästä sanotte? Kummallista, sanoi tuumivaisempi kid. Very good, sanoi suruton jättiläinen Big Bob. Puoli tuntia myöhemmin oltiin vesillä. Polttavana laskeutuu aurinkokukkuloiden taayuman luona rajalinnoituksen vuodesta 1854 tässä aina levottomassa kolkassa, jota ympäröivät niin kuumaveriset asujamet kuin Meksikon, Kalifornian ja Arizonan. Ja juuri tässä kulmassa, tahi oikeastaan hiukan etelämpänä, laskee Colorado River milloinkaan loppumat omine vesineen pikes pikeltä, yhdeltä maan korkeimmalta vuorelta. Pienessä, melkein purjeiden peitossa olevassa veneessä ahersi neljä voimakasta käsivartta kuljettaen sitä tasaisin airovedoin vasten vuolasta virtaa troopillisesti viheriöivien rantojen välissä, jotka tässä kohdassa olivat toisistaan vielä sangen kaukana. Glorion the Snakes, huudahti hiukan nariseva ääni, joka ei kuulunut kenellekään muulle kuin Big Bob jättiläiselle, nuoren Aritsona Bertin herkulesmaiselle toverille. Mieluimmin uisin pitkin Colorado Riveria aina tummasta Grand Kaujonista asti ennen kuin kaksi päivää peräkkäin meloisin tätä promua Yuman ja Nortonin puolimatkan välillä. Ja sen sanot sinä, joka kehut juosseesi kilpaa vihaisen puhvelihärän kanssa, sanoi mies, joka oli ruorissa, serifin paras mies, Handsome Harry. Juosta, niin. Mutta soutaa. Oletko sinä nähnyt tai kuullut myrrivän puhvelin soutavan? En, sillä silloin olisi se syntynyt aasiksi. Minkä vuoksi sekä Häri että kolmas mies veneessä nauroivat niin makeasti vastaukselle, sitä ei Big Bob jättiläinen voinut käsittää. Sillä niin hauskaa se ei kuitenkaan ollut. Aaseja olivat tietysti kaikki, jotka tekivät työtä enemmän kuin piti. Niinpä niin. Hän sylkäisi pitkän syljen auringonlaskussa kuvastuvaan veripunaiseen veteen, vetäisi sen jälkeen uudelleen, että airo oli vähällä taittua, ja lisäsi. Asia on luonnollisesti toinen, kun se koskee kunniaa. Olin erään kerran mukana soutukilpailussa Hudsonjoella. Tiedättekö mitä sillä kerralla tapahtui? Ei kukaan tiennyt. Mutta oli syytä pelätä pahinta. Niin voitte uskoa minun silloin soutaneen niin, että teliot lensivät viiman voimasta pois, ja jäljestä tulijoiden oli ne poimittava ylös. Ja sinä luonnollisesti voitit. Ylivoimaisesti. Presidentti otti minut syliinsä ja itki liikutuksesta sanoessaan, olisipa Amerikalla useampia tällaisia poikia, niin. Big Bob pysähtyi kesken ei aivan totuudenmukaista kertomustaan nähdessään joukon allikaattoreita sukeltavan ylös aivan veneen vierestä ja haukkovan avonaisin kidoin ilmaa. Siinä näet, sanoi Häri. Nuokin tulevat hämmästyksen lyömiksi ja tahtovat myöskin varmasti ottaa sinut sylinsä ja antaa sellaisen iäisyyssuudelman kuin mittasi riittää. Tähän pieneen pistosanaan ei ja ehtinyt vastata ennen kuin itäiseltä rannalta kuului ikään kuin intiaanien ruokopillin pitkäveteinen sävel, jollainen ikimuistoisista ajoista oli kaikunut kajoteheimon keskuudessa näillä seuduin, kauan ennen kuin maa oli jaettu pohjoisamerikkalaisen linja ja ruutujärjestelmän mukaan. Se oli leikkaava ja samalla kertaa valittava sävel, joka loppui lyhyen piipahdukseen. Hansome härikäänsi käänsi heti ruoria ja ohjasi rannalle, josta pillin ääni oli kuulunut. Muutama tusina voimakkaita aironvetoja ja saavuttiin matalapohjaiselle rannalle. Nuo kolme miestä astuivat veteen ja alkoivat vetää venettä mukanaan niin kauas kuin kykenivät, samalla kuin neljäs mies vaaleansinisessä, melkein jalkoihin ulottuvassa kautanassa, huusi rannalta kerta toisensa perään. Tänne päin! Kamalon! Täällä on paras paikka! Mutta niin kauas eivät missään tapauksessa miehet voineet raskasta venettä vetää, ei, ei kauemmaksi kuin se itse tahtoi savensekaisella liejulla tulla. Ja vihdoin sai se jäädä paikoilleen miehistön kahlatessa yhä enemmän mataloituvaa vettä rannalle. Jättiläismäinen Big Bob tuli viimeisenä. Hän lähetti kuin virtahevonen ja lausui monta rumaa sanaa vajotessaan kerta toisensa jälkeen saveen. Lopuksi näytti hän juuttuvan kiinni eikä liikahtanut paikaltaan ehkäpä ei hän pääsisi irti ennen kuin luodeveden tullessa, jos ei silloin ilman muuta hukkuisi. Joka tapauksessa mukautui hän tyynesti kohtaloonsa, kun ei mitään muutakaan näyttänyt olevan tehtävissä. Big Bob oli syntynyt filosofiksi, sisällään kuitenkin alituisesti suitsuava tulivuori huimaa elämänrohkeutta, siis joka suhteessa oikein muodostunut luonne, eikä ilman mielikuvitusta. Johtaja, Hansome Häri, tuli kuivalle maalle ensiksi. Häntä vastaan tuli vaalean sininen, joka synnynnäisellä meksikolais-espanjalaisella kohteliaisuudella nosti nauhoilla ja helmillä koristeltua hattuaan ja taipui melkein maahan asti tehdessään syvän kumarruksen samalla kuin huonolla englannin kielellä sanoi. Bartolo Felipe tervehtii sydämensä syvyydestä, senores. Tämä pakeneva päivä antakoon meille kaikille suotuisia tuulia. Hyi hitto! ajatteli Häri, vastaukseksi keveästi kohottaen hattuaan, samoin kuin hänen vieressään seisova toveri Kidkin. Onko tuo merimies? Varmasti on herra Vert tällä kertaa iskenyt kiveen. Mutta sen asian tuumimiseen ei jäänyt monta sekuntia, sillä vieras jatkoi kysyen. Kaikki selvänä, Senores. Mikä on selvänä? Sanoi Häri olematta ymmärtävinään että herrat seuraavat mukana lastin vartioina, kunnes tulemme San Franciscon satamaan. Käsky on käsky, sanoi Häri lyhyesti tietämättä enempää kuin ennenkään. Mutta haluaisin hyvin mielelläni nähdä päälliköltäni saamanne laivauspaperin ennen kuin tuomme nuo viisi laatikkoa maihin. Luonnollisesti, Senor, luonnollisesti, vastasi kummallinen merikapteeni vaaleansinisessä viitassaan ottaen esiin syvästä taskustaan kirjekuoren ja ojentaen sen Harrille samalla kuin sanoi, Kunniani kautta, Senor, kaikki on selvää. Ja Harry luki. Kapteeni Bartolo Felipen tehtäväksi jätetään omistamallaan Felika-aluksella kuljettaa rahtitavarana San Franciscoon ne viisi laatikkoa, jotka ensimmäinen konstaapelimme Mr. Harry Brokers kahden miehensä kanssa hänelle jättää seuraten itse molempine miehineen mukana. Punta, Gross, 21. joulukuuta 1919. Bert Brand. Kaikki selvää. Mutta kuitenkaan ei konstaapeli Häri tuntenut itseään täysin rauhalliseksi. Hän katsoi suulle ja katsoi Big Bobiin, joka yhä seisoi savessa rannan ja veneen välissä kuten kiinnityspaalu, ja hän katsoi espanjalaiseen kapteeniin sekä sanoi äkkiä ikään kuin olisi keksinyt kaikkein parhaan keinon. Missä tapasitte Mr. Bert Brandin? Punta Crossissa, sanoi mies hymyillen ilman vähintäkään hämmennyksen merkkiä tapasimme Aritsonan sydämessä, johon olin mennyt asumaan sopiakseni rahdeista kuparialueelle. Minä menen länsirantaa Vancouveriin, kuten aina. Friskossa minulla on tapana viipyä suunnilleen viikon verran purkamisen ja lisärahdin vuoksi, ja sitten sopi niin, että Mr. Brandilla oli minulle nämä laatikot, atsteekkien muinaisesineitä, kuten hän sanoi. Kyllä se lyö yhteen, mutisi häri vieläkin epäluuloisena. Mutta miksi täytyy meidän tulla täällä maihin? Paras senorini! Vain sen vuoksi, että teillä olisi niin vähän vaivaa kuin mahdollista. Minun laivani on vielä rahdin vuoksi Nootönissa. Mutta olen tullut teitä hakemaan hyvällä moottoriveneellä. En näe moottorista varjoakaan, sanoi häri. Aivan oikein. Meidän täytyy maihin päästäksemme laskea tuonne vuorentaa. Täällä on liian matalaa me menemme moottorilla alas ja otamme veneen peräämme. Sen kummallisempaa se ei ole. Harrista se joka tapauksessa oli kummallista. Mutta espanjalainen tahi meksikolainen vain nauroi ja sanoi. Tie ei ole pitkä. Olemme takaisin kädenkäänteessä, mutta meidän on käytettävä se vähän päivänvaloa, mikä vielä on jäljellä, ettei tule liian pimeä. Joki pimenee heti. Teidän miehenne, joka seisoo tuolla, saattaa pitää vahtia, jos tarvitaan. Vaikka täällä tosin ei ole sieluakaan. Niin, Big Bob pitäisi kyllä vahtia. Siihen ei kenenkään tarvinnut häntä pyytää. Hän oli siihen kuin luotu. Ja saattoi vain surkutella niitä, jotka pyytämättä sekaantuivat hänen toimeensa. Hänellä oli nyrkit kuin jättiläisnujat ja sen lisäksi sormet niin varmat liipasimella, että hän saattoi tavata lennosta kolibrin. Sikäli oli kaikki kunnossa. Samalla tunnusteli häri vaistomaisesti, miten hänen revolverinsa oli asetettu. Itse tiedottomasti teki Kid samoin. Hänessä oli hiukan ajatusten lukijaa. Ja hän lausui usein kuulemansa taistelusanat, show, markkinoilta. Veil, Hieno jyvämailin tähtäimelle. Veille, sanoi härikin. Määräystä on toteltava. Parasta kiiruhtaa ennen kuin tulee pimeä. Kam alon. Viitaten Big Bobia jäämään seurasivat Häri ja Kit tiennäyttäjä. Big Bob kiroili sitä, että hänen yhä täytyy istua liejussa kiinni, mutta ei ajatellutkaan nousuveden tuottamaa vaaraa. Toinen luku, kuinka Big Bob nipin napin selviytyi. Aurinko oli laskemaisillaan, ja varjot Kalifornian puoleiselta vuoriselta rannalta alkoivat langeta tummina, kun Big Bob huomasi aseman saattavan käydä vielä vaikeammaksi kuin tähän saakka. Hän seisoi kiinni juttuneena löysään saveen. Koettaessaan vetää ylös yhtä jalkaa vaipui toinen sitä syvempään. Hänen tavattoman painava ruumiinsa oli liian raskas niin pehmeälle pohjalle. Liian myöhään huomasi hän laiminlyöneensä avun pyytämisen ennen kuin toiset katosivat. Mutta hän oli pelännyt tulevansa naurettavaksi. Hänelle naurettiin sangen usein, ilman että hän tiesi minkä vuoksi, ei ainakaan aina. Nyt alkoi joki nousta. Ennestään vaikea asema kävi Vic Bobille vielä vaikeammaksi. Jos ei hän nyt hyvissä ajoin pääsisi irti, niin hän yksinkertaisesti hukkuisi. Vesi, joka virtasi suuresta merenlahdesta, ulottuisi lyhyen ajan kuluttua hänen päänsä yli jalkojen ollessa kuin kiinniruvatut pohjaan. Hän hukkuisi kuin kissanpoika. Sen kysymyksen melkein minuutilleen laskemiseen ei tarvinnut olla suuri matemaatikko. Jospa hänellä olisi ollut joku kiinteä esine, jotain, johon iskeä kiinni. Silloin olisi nähty ihmeitä. Hän nostaisi itsensä, ja vaikka elefantin mukanaan, jos koville pantaisi mutta seisoa ja hapuilla tyhjää ilmaa oli samaa kuin koettaa tavoitella kuuta tahitähtiä. Aurinko oli jo kadonnut. Eikä hän nähnyt kuuta enempää kuin tähtiäkään. Pian tulisi pimeä kuin haudassa, niin pimeässä ja märässä haudassa. Paljossa oli hän ollut mukana. Sehän kuului asiaan, kun palveli sellaisen pelottoman miehen alaisena kuin seriffi Bert Brand, Arizona Bert. Mutta tämä oli varmasti pahinta. Tässä eivät auttaneet nyrkit eivätkä ampumaaseet, ei edes lasso. Sillä aikaa, kun Bob Jättiläinen hiljaa alkoi lukea erästä niistä harvoista lapsuuden rukouksista, joita muisti ja mikä pahempi, hyvin epätäydellisesti, tuntui kuin joku olisi raapinut hänen toista kylkeään. Vesi ulottui hänelle silloin jo melkein kaulaan. Ei kestäisi enää montaa minuuttia ennen kuin se ulottuisi hänelle ylipään ja sitten. Ehkä siellä oli allikaattoreja. Tietysti oli Bob kuullut, että nämä krokodilin serkut eivät mielellään uskaltaneet käydä muuta kuin kuolleen ihmisen kimppuun. Mutta kuinka ne menettelisivät, jos onnistuisivat viekastelemaan sen tiedon, että tämä elävä ihminen kaikesta voimastaan huolimatta istui kuin kiinnitauttuna kykenemättä hievahtamaan paikaltaan? Silloin ne kylläkään eivät epäilisi siepatessaan makupalan hänen hyvin muodostuneesta ruumiistaan. Voisi ehkä iskeä turpaan. Ja sitten peli loppu, kun sormet on poikki. Näyttääkseen viimeiseen asti voivansa puolustautua, veti Big Bob suuren kääntöveitsensä ja iski sille suunnalle, josta oli äsken tuntenut kosketuksen. Veitsi ei tarttunut mihinkään pehmeään, siis täytyi sen olla allikaattorin panssarissa. Big Bob koetti vetää veitsensä pois antaakseen toisen iskun, mutta samalla hän tunsi, kuinka jalat alkoivat irtautua liejusta ja liikkua. Hurraa! Hän oli saanut sen kiinteän pisteen, jota jo Galilei, varomattomasti kyllä, pyysi, voidakseen nostaa maapallon. Mutta Big Bob tyytyi nostamaan vain itsensä, eikä 128 kiloa painavan ruumiin nostaminen ole suinkaan mikään pikku asia. Ja samalla hän huomasi, ettei piste, josta hän oli saanut kiinni ollut enempää allikaattori kuin ehdottoman liikkumatonkaan, se oli suuri vene. Seuraavassa silmänräpäyksessä oli Bob veneessä ja kuuli äänen pimeydestä huutavan jollekin toiselle. Iske häntä äärolla kalloon niin, että tupertuu. Täällä ei ole sieluakaan, vastasi toinen. Veille sitten hän on jo hukkunut. Felipe sanoi nähneensä hänen istuvan kiinni imusavessa, Ali Wright. Tässä on meillä sitä paitsi laatikot öljykankaan alla. Pidä syrjään niin pääsemme virran mukana niemekkeelle. Sinä näet tuolla felikan sivulyhtyjen heikosti kiiltelevän. Anna mennä. Täällä emme happane. Tuli kuuman pampaksen kautta, mitä nyt? Ajatteli Big Bob loikoessaan teljojen alla. Tämä käy yli minun pienen järkeni. Minun kalloaniko ajateltiin kopauttaa ironlavalla. Silloin arvelen, että on parasta tehdä puhdasta jälkeä. Mutta samassa peruutti hän tuumansa. Jos jotain pirullista oli tekeillä, jota hänen nähtävästi ei tarvinnut epäilläkään, niin oli voinut sattua, että hänen molemmat ystävänsä, Häri ja Kid, jo olivat joutuneet johonkin pinteeseen, ehkäpä olivat jo suorastaan kiinnikin. Ainoa tapa nähdä, kuinka asia kehittyisi edelleen, oli toistaiseksi rauhallisena pysyminen. Itse hän oli vielä täydellisen pimeyden suojaama. Jos voisi huomaamatta hiipiä öljykankaan alle, saattaisi hän päivän koittoon saakka olla vielä paremmin piilossa ja saada ehkä selville, mitä hänen molemmille siniviittaisen miehen poishoukuttelemille ystävilleen oli tapahtunut. Tämä ajatusten kulku osoitti Big Bobille, ettei hän ollut niin tyhmä kuin häntä monesti tahdottiin pitää. Mutta hän kyllä hyvin halukkaasti myönsi tarvitsevansa aikaa pohtiakseen, miten oli toimittava parhain päin. Häri oli petetty tavalla tahi toisella. Siitä asiasta ei ollut epäilystäkään sen jälkeen, mitä hän oli kuullut. Kaikki kolme olivat joutuneet ensiluokkaisen meksikolaisen lurjuksen kanssa tekemisiin. Oltiin luultavasti oltu liian herkkäuskoisia. Näiden ajatusten pyöriessä Big Bobin päässä liukui hän varovasti öljyvaatteen alle. Se onnistui Kreivin aikaan, sillä toinen niistä kahdesta, joiden hän oli kuullut puhuvan, sytytti tulitikun, ehkä savuketta varten tahi kenties antaakseen merkin toisille. Oli miten hyvänsä, Big Bob oli iloinen, että viime hetkellä oli saanut irti veitsensä, jonka oli sattunut lyömään veneeseen luullessaan torjuvansa väijyviä allikaattoreita. Veistä ehkä tarvittaisiin nyt, kun revolverissa olevat panokset, samoin kuin patruunavyössäkin säilytetyt, olivat kastuneet palava tulitikku kuului rätisevän, kuten melkein kaikki englantilaisten tahi amerikkalaisten tehtaiden tikut. Bob olisi mielellään tahtonut pistää nenänsä esille, tahi ainakin tehdä reijän kankaaseen voidakseen sen kautta pikaisesti silmätä niitä, joiden kanssa oli nyt tekemisissä. Mutta hän ei uskaltanut. Pieninkin varomattomuus saattaisi herättää epäluuloja, sillä molemmat miehet istuutuivat aivan hänen lähelleen airoihin sen jälkeen, kun toinen oli kajahduttanut pitkäveteisen, viiltävän huudon, johon heikosti kaukaa vastattiin. Sitten kuului taas keskustelua. Olen näkevinäni Aritsona Bertin, kun hän saa selville, kuinka hänet on tällä kertaa petetty. Toinen soutaja vastasi nauraen. Sen, joka joutuu Bartolo Felipin kanssa tekemisiin, tulee olla syntynyt jouluattona selviytyäkseen kunnialla. Meksikolaisen uskon mukaan jouluattona syntyneet ovat varustetuttavattoman terävällä järjellä. Siitä oli myöskin Bob kuullut puhuttavan ja käsitti tarkoituksen. Mutta tällä kertaa ei oikeastaan petetty Aritsona Bertia itseään, jatkoi ensimmäinen puhuja ja lisäsi silminnähtävällä nähtävällä vakaumuksella, jos hän olisi ollut mukana, niin ei tämä olisi käynyt päinsä. Varmasti. Bartolo Felipe pettää kenen tahtoo. Mutta sitä paitsi olen nyt suutuksissani, ettemme pimeyden takia saaneet iskeä kalloa puhki siltä jättiläistolvanalta, josta Senor Felipe puhui. Älä turhan takia huolehdi. Niin suuri hän ei missään tapauksessa ollut, ettei joki olisi jaksanut häntä peittää. Kun on sattunut joutumaan imusaveen, pitävät alligaattorit lopusta kyllä huolen. Ja se on sitä myöten selvää. Tämä jo melkein koettu mahdollisuus sai Big Bobin värähtämään vielä kerran ja tuntemaan, kuten usein vältetyn hengenvaaran jälkeen on laita, tilanteen kauheammaksi nyt kuin siinä ollessaan. Tässä oli nähtävästi perusteellisesti suunniteltu murhayritys. Oli vain ihmeellistä, kuinka häri ja Kid olivat voineet sen välttää. Todennäköisesti oli tarkoitus ollut, että he kaikki kolme olisivat tarttuneet saveen. Joka tapauksessa näytti sanotulla Bartolo Felipellä olevan päätä. Niin hyvin häri kuin kidkin ovat tietysti joutuneet vähintään yhtä vaikeaan asemaan kuin imusaveen nousuveden aikana. Jos mahdollista auttaakseen, olisi Big Bob mielellään tahtonut tietää lähemmin heidän kohtalostaan. Mutta siitä ei, merkillistä kyllä, puhuttu sanaakaan. Ehkä ei näillä molemmilla lurjuksilla ollut siitä mitään tietoa. Myöskään ei Big Bob voinut käsittää, kuinka nämä Bartolo Felipen vielä hirttämättömät lurjukset olivat lähestyneet saveen tarttunutta venettä hänen sitä vähintäkään kuulematta. Mahdollisesti olivat he tulleet uiden. Muuta selitystä ei Big Bob löytänyt, sitä vähemmän kuin hän ei ollut kuullut moottoriveneestä eikä mistään muustakaan Härin ja Bartolo Felipen välisessä keskustelussa mainituista seikoista. Vene näytti kulkevan nopeasti. Virta oli vuolas ja Bob oli itse kokenut, kuinka se saattoi vastustaa kun oli mentävä jokea ylöspäin. Nyt mentiin siis myötävirtaan suoraan laivalle, josta häri oli puhunut ja joka ehkä oli valmiina purjehtimaan. Luonnollisesti haluttiin niitä viittä kallisarvoista laatikkoa mutta sikäli oli Big Bobille selvää, etteivät ne tulisi tekemään matkaa yksin, se tahtoo sanoa, ilman ettei yksikään niistä miehistä, jotka Masterbert oli niille saattolaisiksi valinnut, olisi mukana, vaikka hän ei vielä oikein tiennyt, kuinka asian järjestäisi, ettei tulisi ilmi. Jos hänellä nyt olisi ollut kunnollinen ampumaase, olisi juttu pian järjestynyt toisella tavalla ja laatikot kääntyneet heti takaisin Freshwateriin odottamaan lähempiä määräyksiä mutta toistaiseksi oli vain oltava rauhallinen, jollei itse halunnut asettua maalitauluksi. Juttu tuli joka tapauksessa monimutkaisemmaksi kuin Bobin järjellä kävi selvittäminen, vaikka hän olisi ollut teräväpäisemmäksi luotu kuin todellisuudessa oli. Äkkiä sai vene kolauksen, joka oli vähällä hajoittaa sen sirpaleiksi, ja samalla hetkellä kuului ääni, jota Big Bob ei ollut ennen kuullut. Peijakkaan miehet. Täällähän on syvä vesi, Onko laatikot mukananne? Kaikki selvillä, Senor! Vastasi soutajista toinen. No, ettekö sitten ymmärrä olla varovaisia? Jos ne uppoavat tähän vuoren viereen, emme saa niitä ikinä ylös. Siis maihin, tahi ainakin lähelle maata. Tilanne saattoi tämän johdosta, minä hetkenä hyvänsä muodostua, vielä vaarallisemmaksi. Käskevä ääni jatkoi tänne kevyt vipulaivasta, niin vedämme ne ylös yksitellen. Sitten saa vene lähteä tuuliajolle mihin peijakkaaseen haluaa. Silloin ei sinun ole vastattava enempää laatikoista kuin miehistäkään, joita siinä on ollut. Eikö niin, huon? Jälleen Big Bobille uusi ääni vastasi. Te olette Nero, Felipe. Tällä tavoin saattaa luulla Aritsona Bertin oman väen tehneen kaappauksen ja hän nauroi täyttä kurkkua Big Bobin ollessa ryntäämäisillään ylös antaakseen heti vastuun puheeseen. Niin kiihoittunut kuin olikin, pidättäytyi hän kuitenkin siitä tempusta, mutta käytti tilaisuutta hyväkseen ryömiäkseen peräänpäin, etemmäksi laatikoista, molempien soutajien kiivetessä soututelijoille ollakseen valmiina vastaanottamaan köyttä, jolla kallisarvoiset laatikot viruttaisiin laivaan. Tänne lyhty. Big Bob säpsähti. Valoa hän tällä hetkellä enin pelkäsi. Vilauksessa oli hän äänettömästi ja notkeasti, suuresta ruumiistaan huolimatta, liukunut veneestä veteen. Muutamilla pitkillä vedoilla oli hän maissa ja ryömi koloon, jossa arveli olevansa riittävän hyvästi kätkeytyneenä, vaikka valaistus olisi voimakaskin. Mutta parasta oli, että hän saattoi täältä sekä katsoa että kuunnella verrattain rauhallisena ja siten paremmin varustautua siihen, mihin oli ryhdyttävä ei viipynyt montaa minuuttia ennen kuin hän näki laatikon toisensa jälkeen nousevan ilmaan himmeän lyhdyn heittäessä epäselvää valoaan. Varovaisesti laskeutui hän jälleen veteen sillä aikaa, kun venettä tyystin tarkastettiin. Juuri, kun rosvot lähtivät veneestä, nousi Big Bob jälleen siihen. Kolmas luku, Amerikan dansen, alku. Bartolo Felipe oli vakuutettu pettäneensä tungettelevan ja niin varuillaan olevan seriffin, Arizona Bertin, aivan mainiosti. Kallisarvoiset laatikot kultahiekkoineen ja timantteineen olivat hänen hallussaan. Nyt ei mikään seriffi maailmassa voisi estää häntä käsittelemästä niitä niin kuin hän itse parhaaksi katsoi. Kolmesta vartijasta oli kaksi hänen vallassaan. Heidän kohtalonsa oli selvä he eivät enää milloinkaan häiritsisi hänen tahi hänen virkaveljensä suunnitelmia. Mutta heidän pakosta annettavalla avullaan saattaisi hän myöskin ennen pitkää vaarattomaksi tuon kiusallisen Bertin, joka niin kauan oli tehnyt Aritsonan sekä ympärillä olevat valtiot ikäviksi jokaiselle, jolle lait olivat yhtä monta kiusallista estettä. Hän saattoi hieroa iloissaan käsiään ja nauraa sydämensä pohjasta. Ja pian tulisi vielä parempaa. Moottoriparkassi varastettuinen saalineen ohjasi pois pimeästä lahdesta. Big Bob, joka oli taas noussut hyljättyyn veneeseen, saattoi kuulla sen kulkevan toiselle puolen, jossa se oli paremmin suojassa laineilta. Jos olisi voinut, olisi hän seurannut heti mukana. Mutta ensiksi oli muuta suoritettavaa, joka oli ehkä tärkeämpää. Muutamia tunteja myöhemmin nousi Big Bob yuman linnoituksen puolella maihin. Hän pyysi puhutella komendanttia. Tämä ei ollut tavattavissa. Hän oli virkamatkalla Nogalesissa järjestämässä rajariitaisuuksia, jotka olivat aiheuttaneet meksikolaisten tuomaan sangen huomattavia sotilasjoukkoja. Oli levoton aika, kuten ennenkin, ja komendantin sijaisesta näytti asia olevan pelkkä poliisijuttu, sitä paitsi vielä hyvin epäilyttävä niiden epätäydellisten tietojen johdosta, joita osanottaja ja soutaja oli jättänyt. Mutta voitiinhan sähköttää Nogalesiin. Tämä esitys herätti Big Bobissa erään tuuman. Miksi ikä ei yhtä hyvin sähköttää pääpoliisiasemalle Aritzonan pääkaupunkiin Phoenixiin? Kun komendantin sijainen huomasi esityksen sopivaksi, vietiin Big Bob heti sähkösanomahuoneeseen. Muutamia minuutteja myöhemmin oli Phoenixin poliisille ilmoitettu, mitä oli tapahtunut. Tuskin tunti sen jälkeen tuli seuraava sähkövastaus. Konstaapeli Bob Brown. Matkustakaa San Diegoon. Hotelli Pacific Ocean. Bert. Tämä oli sähkösanoma, joka kohtalokkaalla tavalla tuli vaikuttamaan kylläkin viekkaan kapteeni Bartolo Felipen suunnitelmiin ja sai Big Bobin lähtemään päätäpahkaa Kalifornian länsirannalle. Jos ei olisi ollut niin kiire, niin olisi hän mieluimmin mennyt lyhintä tietä, 12 penin kulmaa, hevosen selässä. Mutta tämä rajan lähellä kulkeva tie oli osaksi raivaamatonta, ja siellä ahdistivat ryövärit lakkaamatta kaikkea, mitä saattoivat kiinni saada. Näin ollen, jos ei tahtonut tulla pidätetyksi, jäi jäljelle suuren mutkan tekevä rautatie Koltonin kautta, jossa ehkä jo saattoi olla mahdollisuus tavata Mastöbertiä, jonka myöskin oli kuljettava sen kautta, vaikka toista linjaa. Big Bob oli tyytyväinen toimiinsa, Master Bert oli saanut varoituksen ja nyt tulisi siitä varmasti tanssi, jota rajan toisella puolella oleva rosvokopla ei pian unohtaisi. Uusia seikkailuja ja uusia laakereita ennen kuin entiset ehtivät likimainkaan lakastua. Tällä kertaa oli se Big Bob, joka hieroskeli käsiään. Hän matkusti joka minuutti kasvavalla luottamuksella. Hän matkusti maahan, joka ei ollut Aritsonaa rauhallisempi. Kalifornian eteläkulmalla ei ollut kehuttavaa mainetta. Syvät, villit laaksot Bernardinas kukkuloiden ja Jasintovuoren välillä saattaisivat kertoa monesta verisestä teosta. Siellä oli vielä villi keiotesheimo, joskin huomattavasti rauhoittuneena, olin sijoillaan, ja sieltä käsin veljelivät he meksikolaisten ryövärijoukkojen kanssa, jotka eivät olleet vähemmän villejä. Oltiin keskellä sadekautta, joka jatkuu marraskuun ja huhtikuun välisen ajan, se on etelävaltioiden talvi. Tuulee ja myrskyä ympäri vuorokauden niin, ettei mielellään laske ulos koiraansakaan. Mutta pahalla, joka ei koskaan lepää, on silloin paras aikansa. Oli katsottava eteensä myöskin Jumalan suosituimmassa maassa, Kaliforniassa, maallisessa parateisissa. Big Bob ei kuitenkaan ajatellut sitä asiaa nyt. Hän oli yhä tyytyväinen. Kalifornian hän tunsi kuin viisi sormeaan. Hän oli viettänyt enimmän osan elämästään siellä. Epäilen oli hän seurannut Bertia Aritsonaan, eikä kukaan toivonut hartaammin kuin Bob Brown Bertin muuttavan Colorado Riverin toiselle puolen. Vaunuosastossa oli tavattoman vähän väkeä, mutta niiden joukossa kiinnitti Big Bobin huomiota pari meksikolaista huippuhattua, likaisen mustaa ikuisesti paperossa ja kierteleviä ja polttelevia hyvin tunnettuja tyyppejä. He istuivat selin Big Bobiin. Istuttiin selkä selkää vasten. Bob oli paikkaa ottaessaan heittänyt heihin pikaisen katseen. He eivät kiinnittäneet hänen mieltään enempää kuin muutkaan vaunussa olijat. Tavoilleen uskollisena alkoi Big Bob, Jimmy Pimin, ensimmäisen aseman sivuutettua ottaa pienet unet. Hänellä oli junassa tapana tehdä aina niin, kun ei ollut mitään erityistä. Big Bob oli sellainen. Uni merkitsi hänelle enemmän kuin ruoka, mutta muutoin ei hän suinkaan ollut laiska. Juuri kun hänen päänsä nyökähti kolmannen tai neljännen kerran, heräsi hän jollain kummallisella tavalla aivan hereille olihan saattanut tapahtua, että hän oli kuullut väärin tahi uneksinut. Mutta nyt oli hän joka tapauksessa valveilla ja istui korviaan heristäen ilman, että hänen asentonsa millään ilmaisi hänen kuulleen mitään tahi koettavan kuunnella enemmän. Sen puolesta saattoi Big Bob olla rauhallinen. Molemmat keskustelevat huippuhatut olivat liian kiintyneitä toisiin huomatakseen muuta. Mutta heidän keskustelunsa ei ollut korkeaäänistä, vaan toisinaan melkein kuiskaavaa. Se ei kuitenkaan merkinnyt mitään Big Bobille, joka oli sattunut istuutumaan niin, että saattoi helposti kuulla jokikisen sanan. Keskustelu kävi espanjaksi. Big Bob puhui sitä kieltä mainiosti kuten näillä seuduin on melkein pakko tehdä, koska espanjaa puhuva aines harvoin mukautuu oppimaan englantia. Mutta hänet oli saanut hypähtämään lauseen katkelma. Joten se kirottu Aritsona, Bertkin on käsissämme. Tähän kuiskaukseen vastasi toinen huippuhattu epäilevästi. Sinä päivänä tarjoan parasta viiniämme minkä verran vain ja annan sata pesoa köyhille. Voisinpa luvata tuhannenkin. Älä vain lupaa liian paljon, sillä sanastasi voidaan ottaa kiinni, sanoi ensimmäinen puhuja lyhyesti ja ivallisesti naurahtain. Jos hän sattuu johonkin Senor Bartolo Felipen ansaan, niin istuu hän kiinni kuin kalakoukussa on kaloja, jotka eivät tartu mihinkään koukkuun, niin sellaisia, jotka sylkevät sen pois juuri silloin, kun luulee niiden olevan varmasti kiinni. Usko mitä haluat. Mielestäni tuli hän kelpolailla petetyksi freshwaterissa. Ei pidä olla liian varma. Meillä on hyvää aikaa. Laiva viipyy vähintään viikon kulkiessaan Saint Lukas niemen ympäri ja purkaminen tapahtuu Eusenadassa. Jos piru olisi irti ja Felika napattaisiin. No, entäs sitten? Emme ole vielä saaneet toista laivaa. Eusenadassa löytyy aina joku vanha rähjä. Tuli Sangen pitkä hiljaisuus, jonka aikana Big Bob ehti tehdä muutamia kiireisiä johtopäätöksiä. Se, mitä hän oli jo kuullut, riitti selittämään, mitä miehiä hänellä oli takanaan. Sitä paitsi oli hän saanut selvän katsauksen siitä, mitä oli tekeillä. Eusenada oli pieni satama siinä Kalifornian osassa, jota kutsutaan Lower Kaliforniaksi. Aiottiin siis purjehtia varastettujen laatikoiden kanssa pitkän maakaistaleen ympäri. Jos ei ennen, niin siellä voitaisiin ne kaapata takaisin. Masterbert tiesi kyllä miten, kunhan vain sai tietää mitä asia koski ja siellä tanssittaisiin uusi tanssi, jota Big Bob omasta puolestaan ei odottanut vastenmielisesti, aina halukas, kun oli iskemään täysin voimin. Samalla kertaa maksaisi hän myöskin siitä, että hänen päähänsä oli aiottu lyödä äärolla reikä. Oletko varma, että Mikel tapaa meidät Coltonissa? Kysyi toinen hetken kuluttua rikkoen hiljaisuuden. Ehdottoman varma. Hänellä on mukanaan laatikko patenttirevolvereja, jotka pitää laivata Eusenadassa. Tarkoitatko uusia makasiinirevolvereja? Eipä muutakaan, sikäli kuin ymmärrän. Ja hän alensi tässä ääntään. Kuiskitaan San Clementestä tulevan kultalaivan valtauksesta, suuri saari, tiedät hän, sata mailia merelle. Korpo dei kristi. Siitä saattaa tulla mainio juttu. Niinpä luulisin. Big Bobin varomaton liike aiheutti, että molemmat lurjukset alkoivat puhella muista asioista. Toinen heistä sanoi heittäen syrjäkatseen. Jos Mikel on jo siellä, niin voimme kolmeen mieheen antaa mahtavalle, de Burning Sunin, kapakoitsijalle pienen nenästyksen. Ei siitä paikasta heitetä Pablo Marronia toista kertaa ulos. Vai mitä sanot, Julio? Muistathan. Muistanko? Lensin hän itse ulos niin, että olin taittaa niskani. Syntyi pitkä keskustelu kuinka palavan auringon The Burning Sunin isäntä saisi maksaa korkoineen. Se kiinnitti Big Bobin mieltä vähemmän, vaikka hän näennäisesti nukuksissa koetti kuitenkin kuunnella minkä voi. Kun Palm Springsissä vihellettiin, oli vain risteysasema Colton jäljellä. Molemmat meksikolaiset nousivat ja menivät asemasillalle. Big Bobin oli myöskin aika lähteä. Sen näköisenä kuin mies, joka yhä haluaa nukkua, tuli hän junasillalle junan syöksyessä koltoniin. Asemasillalla jäi hän se isomaan muiden matkustajien joukkoon, jotka odottivat rannikolta tulevaa junaa, S.C. junaa, joka kulki pitkin rannikkoa päätepisteenään San Diego. Odottaessa saatiin tietää juuri sen junan konevian vuoksi täytyneen pysähtyä pari asemaa idemmäksi. Oli siis hyvää aikaa pistäytyä kaupunkiin. Ja siitä johtui, että myöskin Big Bob hetkistä myöhemmin istui pöydän ääressä The Burning Sunissa, jossa hän vankan kulauksen saatuaan mietti niitä mielenkiintoisia kokemuksia, joita matka oli hänelle tuonut. Tällä aikaa astuivat molemmat meksikolaiset puhetoverit sisään. Heillä oli mukanaan pari samanlaista veikkoa. Eräs heistä asetti oven viereen nähtävästi sangen raskaan laatikon, ja kaikki neljä ottivat paikan pöydän ääressä yhden joukosta rähisten ja uhmaillen pyytäessä viskiä, ja laseja tuli sen kiireesti, silmänräpäyksessä. Turpea kapakoitsija ei näyttänyt pitävän kiirettä. Hän seisoi pudistaen sekoitusta maailman rauhallisimmin ilmein. Hänen salonistaan ei puuttunut vieraita koskaan, ja siinä oli nytkin niitä hyvänlaisesti. Pari huolehti tarjoilusta, mutta ne eivät voineet silmänräpäyksessä ehtiä kaikkialle. Huomiota herättävä tilaaminen, niin huomiota herättävä, vieläpä villin lännen salonissakin sai yhden ja toisen kääntämään päätään. Tultiin jonkun verran kummastuneeksi, kun huomattiin uhmailijoiden olevan meksikolaisia. Heidän synnynnäinen eloisuutensa, sanoaksemme asian kauniisti, saattoi selittää osan mutta tällä kertaa vaikutti tämä esiintyminen liian meluavalta palavassa auringossakin. Asianlaita oli niin, että kapakoitsija oli mies varustettuna suurella itsehillitsemiskyvyllä, kuten lännessä tarvitaankin saadakseen kapakkaliikkeen menestymään. Hän antoi poikien puhua. Yksi tahi parilaukausta ei saanut hänen tyyntä vertaan liikkeeseen. Pienen tappelun jossain nurkassa, säretyn tuolin tahi rikkipotkaistun pöydän katsoi hän olevan yksinkertaisia seurauksia hauskuudesta, joita kenties ei oltu niin pahoin tarkoitettu. Mutta tämä oli jotain muuta. Hyökättiin häneen itseensä tavalla, jota oikea lännen kapakoitsija ei voi tyynesti sietää. Eräs mustanamaisista oli kiivennyt tuolille. Hän asetti molemmat kätensä suulleen torveksi ja huusi minkä jaksoi. Etkö kuule, senkin paksusika. Tänne pullo hienointa viskiä ja silmänräpäyksessä. Silloin nousi Mr. Fix Tamper, kapakoitsija. Harvoin oli hänen nähty jättävän myymäläpöytää ja astuvan sen ulkopuolelle. Hiljaa kuin vahtipoliisi läheni hän pöytää, jossa nuo neljä yhä odottivat saamatta mitään. Hän pysähtyi aivan pöydän eteen, osoitti kadulle vievää ovea ja sanoi lyhyesti tämän ainoan, muutamissa tapauksissa hyvin merkitsevän sanan. Ulos! Samalla hetkellä olivat neljä huippuhattua jaloillaan. Jokaisessa kädessä kiilteli revolveri, summa kahdeksan, ja se, joka äsken oli pahimmin rähissyt, sanoi sähähtäen. Tänne viski silmänräpäyksessä tahi. Se, joka tuntee Big Bobin, on ehkä aikaisemmin lukenut tästä Aritsona Bertin voimanpojasta, saattaa ymmärtää, kuinka viehättävältä tämä näytelmä hänestä tuntui. Kahdeksan revolveria hiljaisessa liikkeessä, salonin isännän edessä valmiina syöksemään tulta ja kuulia milloin hyvänsä. Ei saattanut olla puhetta juuri muusta kuin äkillisestä kuolemantapauksesta, jos ei kapakoitsija vetäytynyt pois pelistä ja kiittäen pyytänyt tyhjentämään pullon sopiaisiksi. Mutta kuitenkin tapahtui se kumma, että Mr. Fix Tamper seisoi pukilla, kuten sanotaan, ja sanoi yhtä kylmäverisesti kuin ennenkin. Jos muistan oikein, niin lienee pari herroista tullut jo aikaisemmin ulospotkituksi. Sitä suurempi syy on otaksua sen voivan tapahtua vielä kerran. Painukaa täältä heti tiehenne kaikki neljä ja silmänräpäyksessä. You understand, Sirs Vale. Vastaukseksi tuli kahdeksan viheltävää kuulaa. Ne tähdättiin vielä kattoon. Se oli ensimmäinen varoitus. Mutta seuraavalla kerralla, seuraava kohtaus näytelmässä, saattoi tulla jotain muuta. Silloin alkaisi tanssi tosissaan. Saattaa käsittää Big Bobin mielenkiinnon kohonneen jo äärimmilleen. Tästä tulisi oikea American Dance. Neljäs luku, valo, joka katosi. Big Bob oli noussut olisi voinut luulla, ettei hän halunnut olla täällä kauempaa. Hän lähestyi uloskäytävää ja olisi ehkä kadonnutkin sen kautta, jos ei kaksi meksikolaisten revolvereista olisi suunnattu häntä kohti. Samalla huudahti yksi mustapintaisista ivallisesti hymyillen. Seis Sir, Mr. Stamper, The Burning Sunista, tarjoaa viskiä kaikille. Hän tekee sen pelastaakseen henkiriepunsa. Hän tekee sen meidän käskystämme. Näin oli myöskin Big Bob tullut vedetyksi suoraan tapahtumain keskipisteeseen, jotka varmasti näyttivät muodostuvan meluisiksi, ehkäpä hengenvaarallisiksikin. Mutta muuten oli hän aina valmis yhtymään tansseen minkä lainrikkojan kanssa tahansa. Tunnettiinko hänet samaksi mieheksi junasta, sitä hän ei tiennyt mutta nyt tahtoivat nämä maa- ja merirosvot leikkiä herraa jokaisen Mr. Stampersin salonissa olevan suhteen vain sen vuoksi, että jossain tilaisuudessa pari heistä, ja varmasti täydellä syyllä, oli heitetty sieltä ulos. Toive saada ilmaisia ryppyjä, kenen kustannuksella se oli sama, näytti elähdyttävän huoneen huonompaa aineesta. Jokaisessa valtiossa löytyy riittämään saakka sopiaisten juojia eikä vähemmin ollut sellaisia kokoontunut Kaliforniaan, vanhaan, kautta maailman kuuluun seikkailumaahan sen suuren kultakuumeen jälkeen 50 vuotta sitten. Tämä aines tunkeutui nyt tarjoajien luomeluavasti vakuuttaen kiitollisuuttaan etukäteen. Toiset istuivat pöytiensä ääressä nähdäkseen kuinka juttu kehittyisi. Ne, jotka tunsivat Mr. Stamperin, ymmärsivät, ettei hän likimainkaan vapaaehtoisesti anna tyhjentää väkijuomiaan saamatta siitä asiaan kuuluvaa maksua. Ja hänen vieressään seisoi nyt mies, kaikille tuntematon, joka ei myöskään näyttänyt tyytyväiseltä tullessaan sillä tavoin kutsutuksi. "Well, Mr. Stamper." Pankaa nopeasti toimeksi. Käski eräs neljästä huppuhatusta. "Pankaa toimeksi, sillä aikamme ei salli enemmän kuin välttämättömyys vaatii, meidän kunnioittaa läsnäolollamme tätä pesää. Esiin vain pullot ja nopeasti." "Niin, pullot esiin." Esiin sekä pullot että lasit. Kuului kuorossa janoisista kurkuista. Mutta Mr. Stamper ei vieläkään liikkunut paikaltaan. Silloin hyppäsi johtaja tuolilta alas ja meni revolveriojossa, aivan kapakoitsijan luo, asetti aseen hänen rintaansa vasten ja sanoi käskevästi. Oletteko kuuro, ehkä umpikuuro kauhistuksesta. Siinä tapauksessa aion. Kesken tätä puhetta oli Big Bob Salaman nopeasti ojentanut toisen mahtavista kouristaan. Hän sai suurisanaista kurkusta ja seuraavalla hetkellä mies huippuhattuineen ja muine kirjavine koristeineen lensi kuin pallo heimoveljensä joukkoon, jotka kaatuivat kuin keilat. Eräs kuula kulki viheltäen Big Bobin hatun läpi, mutta vastattiin nyrkillä niin, että ampuja itse lensi kuin kuula suoraan ulos kapakkahuoneen ikkunasta. Kaksi jäljellä olevaa rähisiä sankaria aikoi juuri pistäytyä pakoon kadulle vähemmän hengenvaarallisen oven kautta, kun heitä esti käskevä ääni. Takaisin lain nimessä. Katsoin ympärilleen kapakkavieraiden töllistellessä, suu auki kääntyi tulia Big Bobiin ja sanoi aivan tyynesti. Poimi aseet pois noilta mastalaisilta. Juna lähtee kymmenen minuutin kuluttua ja meidän on vietävä heidät mukanamme San Diegoon. Mies oli Arizona Bert, nuori, kaikkialla tunnettu sheriffi. Äkkiä oli hän sukeltautunut esiin siellä, missä häntä varmastikin kaikkein vähimmin odotettiin, herättäen hämmästystä, eikä vähimmin molemmissa meksikolaisissa, joita hän yhä piteli kauluksesta Big Bobin ahkerin käsin tehdessä heidät vielä vaarattomimmiksi, salin kerta toisensa perään täyttyessä huudolla, joka yhtä hyvin ilmaisi ihailua kuin vihaakin. Ei kukaan voinut olla Mr. Stamperia tyytyväisempi, ja hän valmistautui juuri pitämään sopivaa tervehdyspuhetta, kun hänelle ennestään tuttu Aritsona Vert hymyillen esti hänet huudahtamalla. Kiitos. Toisen kerran. Nyt ovat minuutit kalliit. Tämä oli vain pieni kaappaus ohimennessä. Hei Bob. Meidän on lähdettävä sopivalla tavalla yhteenkytketyt lurjukset edellä, Big Bob varmana vartijana mukana, jätettiin jäljelle jääneet tuumimaan mitä halusivat, kapakoitsijan ollessa jälleen herra talossaan. Mutta juuri silloin muisti Big Bob jotain, pysähtyi äkkiä ja huudahti. Laatikko. Mikä laatikko? Ehkä yksi niistä varastetuista. Ei, mutta revolverilaatikko. Minulla oli se kiikarissani koko ajan, mutta sitten tuli muuta väliin. Mikä revolverilaatikko? Patenttirevolvereja. Et kai suinkaan tarkoita Herr Popin uusia. Keskeytti Bert. Koko laatikko, Sir. Niillä oli se mukanaan, ja he asettivat sen de Burning Sunin oven viereen. Damn IT. Ne saattavat olla niitä uusia makaseenirevolvereja. Näitkö niitä, Bob? En nähnyt, mutta junassa kuulin niistä puhuttavan. Juokse, riennä, minkä voit. Vien nämä yksin. Täytyy saada heidät ajoissa vankivaunuun. Big Bob kiisi matkoihinsa kuin jättiläispallo. Saadessaan näkyviinsä The Burning Sunin jyrkät raput näki hän meksikolaisen huippuhatun kiiruhtavan matkoihinsa kapakan luota. Hän oli heti selvillä, että siinä oli rähisevän joukon neljäs mies, juuri sama, jonka hän tanssin alussa oli sinkauttanut ulos ikkunasta. Mutta tässä silmänäpäyksessä ja ilman hevosta koettaa häntä saavuttaa oli mielettömyyttä. Ei, hän ei saisi edes tavallisesti niin hyvin sattuvalla kuulallaan miestä pysäytetyksi. Mutisten sanoja, jotka eivät kuuluneet erikoisen kauniilta, astui Big Bob rappuja ylös salooniin. Silmäys riitti. Hän oli tullut liian myöhään. Laatikko patenttirevolvereineen oli kadonnut. Mitä hyödytti kysyminen? Karkuun livistänyt meksikolainen oli antanut jo vastauksen. Tavalla tai toisella oli tämä livahtanut sisään sen jälkeen, kun toverinsa olivat viedyt. Laatikko oli ollut oven vieressä ja sen oli helposti saanut siitä siepatuksi kenenkään huomaamatta, sitäkin helpommin, kun jokaisella jäljelle jääneellä oli suun täydeltä puhumista äskeisistä tapahtumista. Varmuuden vuoksi kysyi Big Bob kuitenkin kapakoitsija ja hänen väeltään. Ei kukaan tiennyt mitään mutta Bobin täytyi kiitollisen isännän kanssa tyhjentää erikoisen hienosekoitus tunnustukseksi voimakkaasta väliintulostaan. Sitten oli kiiruhdettava matkaan, jotta joutuisi junalle. Oliko syynä voimakas ryyppy, vaiko liika ajatteleminen Big Bobin siihen toimeen vähemmän tottuneella päällä, mahdollisesti myöskin Big Bobin laiska perusluonne oli saanut vallan, joka tapauksessa ei hän tällä kerralla joutunut samaan junaan Aritzona Bertin kanssa. Juna oli mennyt. Arizona Bertistä ei näkynyt varjoakaan ja Big Bob saattoi seisoa vain elävänä kysymysmerkkinä. Siis kaksinkertainen pettymys. Revolverilaatikko poissa. Master Bert poissa. Tässä saattoi tosiaankin puhua valosta, joka katosi. Ensin mainitun asian suhteen ei nyt ollut mitään tehtävissä. Päällikön jälkeen pääsemiseksi taas oli odotettava toista junaa mutta koltonista San Diegoon ei mennyt junaa ennen kuin saman päivän iltana, joten Big Bobilla oli enemmän kuin hyvää aikaa kaikkeen muuhun kuin mieluisaan paikkakunnan tarkasteluun. Hän meni eräiseen vajaan. Siellä tapasi hän mukavan kulman ja nukahti. Big Bob oli aina uninen, jos hänellä ei ollut kädet täynnä työtä. Viides luku, Maakrapu merellä. Harry Broker, Handsome Harry, tunsi yhä pistävämpää kipua pakoittavassa niskassaan kaikkialla, mihin hän kääntyi, oli sysimustaa kuin pimeimpänä yönä. Vain hyvin hitaasti ja epätäydellisesti palasi tapahtumien muisto, kohtaus meksikolaisen laivurin eli kapteenin kanssa ja kuinka hän kidin kanssa oli seurannut tätä sangen jyrkkää mäkeä ja ahdasta solaa, joka päättyi rannalle niemen toiselle puolelle. Siellä saattoi hän jo eroittaa laivan, todennäköisesti sen, josta Bartolo Felipe oli juuri puhunut mutta sitten oli hän äkkiä kadottanut tajuntansa. Hän tunsi niskassaan polttavaa tuskaa, ja samalla tuntui kuin olisi hän vaipunut maan alle tahi syöksynyt jostain huimaavasta korkeudesta alas. Ainoa mahdollisuus oli, että hän oli saanut äkillisen, hyvin voimakkaan iskun niskaansa, takapäin joltakin, jota hän ei ollut tiennyt varoakaan. Siis kaikesta varovaisuudesta huolimatta ansa, väijytys, jota hänen oli ollut aivan mahdoton estää, koska oli ollut varmasti vakuutettu Mastöbertin lähettämän kirjeen ja Bartolo Felipen esittämään todistusten nojalla, että lähetyksen suhteen kaikki oli orait. Hänen oli myönnettävä, että sisäinen ääni oli häntä varoittanut. Tämä sisäinen vaisto ei ollut täydellisesti tyytynyt siniviittaisen meksikolaisen kanssa tehtyihin liikesopimuksiin. Ja hänen olisi pitänyt kuunnella tätä ääntä ennen kuin oli liian myöhästä. Missä olivat tällä hetkellä ne viisi laatikkoa kallisarvoisine sisällyksineen? Ja missä hän sitä paitsi oli itse? Tähän tuli vastaukseksi voimakas kallistuminen, niin että hän häri pyöri ympäri kuin tynnyri. Nyt vasta huomasi hän kätensä olevan taakse sidottuina, ettei hän saattanut niitä liikuttaakaan. Samalla tuntui kuin olisi joku voima asettanut hänet se isomaan melkein päälleen nostaakseen hänet kohta sen jälkeen taas jaloilleen, josta hän uudelleen kieri ympäri, tämä toistui säännöllisin väliajoin. Jos hän some häri olisi vähänkään ollut merellä, niin olisi hän heti käsittänyt olevansa aalloilla hyppelehtivässä laivassa. Mutta myöhemmin johtui tämä ajatus hänen mieleensä, ja mikä oli luonnollisempaa kuin, että hän luuli tulleensa siirretyksi felikaan, jolla ne viisi kallisarvoista laatikkoa piti viedä meritse Priskoon, kuten Kalifornian pääkaupunkia yleensä Amerikassa kutsutaan. Olisi väärin sanoa tämän luulon rauhoittaneen some Harria. Hänen laitansa ei ollut niin kuin esimerkiksi hänen toverinsa Kid Strongersin, joka monen muun toimen ohessa oli ollut myöskin merimiehenä ennen kuin antautui amerikkalaisen etsivän poliisin palvelukseen. Niin, Kid, tuo aina yhtä peloton. Miten oli hänen laitansa? Ja miten oli vihdoin Big Bobin käynyt? Tämä seikkailu, koko tämä juttu, oli niin erilainen kuin muut, joissa hän oli Arizona Bertin palveluksessa ollessaan ollut. Mutta ikinä hän ei ollut ajatellut joutuvansa ansaan sillä tavoin, kuin nyt oli tapahtunut. Uusi pyöriminen, nouseminen ja kumoon meneminen. Merellä täytyi tuulla aivan hirveästi. Ehkäpä oli tultu avoimelle merelle, tyynelle valtamerelle, joka saattoi sille päälle sattuessa olla kaikkea muuta kuin tyyni. Juuri kuin jälleen uusi heilahdus heitti Harria kuin avutonta lasta ja nähdessään nyt täydessä tajussaan kaksinkertaisesti epätoivoisen tilanteen, koskaan hänen kätensä eivät olleet vapaat estämään kolauksia, tunsi hän tarttuvansa kiinni johonkin käsivarsistaan, niin että ne olivat katkeamaisillaan. Tällä tavoin joutui Häri ripustetuksi riippumaan käsiään pitelevistä siteistä. Uusi heilahdus antoi hänelle kovan iskun selkään, mutta samalla sai hän selville joutuneensa kiinni jonkunlaiseen suureen koukkuun. Tässä huomasi hän äkkiä keinon ainakin käsiensä vapauttamiseksi. Kääntelehtien ja vääntelehtien ryhtyi hän kuluttamaan nuoraa. Laivan, hänen vankilansa, heiluminen auttoi myöskin asiaa, ja erään voimakkaan heilahduksen aikana tupertui hän vihdoin vapautetuin käsin alas veteen. Jos hänellä olisi ollut merimiestottumusta, olisi hän heti käsittänyt sillä hetkellä olevansa lähempänä emäpuuta kuin laivan kantta. Hän olisi ehkä hukkunut ruumassa olevaan veteen, jos eivät hänen kätensä olisi olleet vapaina. Uiden alkoi hän haiskella kiinteätä pohjaa jaloilleen, joiden siteitä hän ei vielä ollut saanut auki. Sillä tavoin joutui hän, paikan laatua tuntematta, uimaan sangen pitkän matkan kannen alla. Tämän ja vedenpinnan välillä ei ollut enempää väliä kuin että hän saattoi kohotetulla kädellään tavata kattoon kerta toisensa jälkeen kunnes äkkiä tunsi saaneensa kiinni jostakin, joka oli kuin kalteva nurkkaus, laivan vannas. Laivan äkkiä painuessa suuren peräalon voimasta, nenälleen, tuli hänsome häri ikään kuin sylkäistyksi pohjaan johtavan tilkkimisluukun kautta ylös. Näin ollen joutui hän ilman omaa ponnistustaan makaamaan kuivalle, pieneen romukomeroon, jonka laivan vannaspuu eroitti miehistön kojusta. No, siitä asiasta ymmärsi hän häri hyvin vähän, eikä välittänyt sitä tuumiakaan. Hänellä oli kylliksi tekemistä toipuakseen ja saadakseen irti jalkansa, joka työ kävikin paljon helpommin kuin taakse sidottujen käsien irroittaminen. Jos tässä olisi ollut Big Bob, olisi kaikki toistaiseksi päättynyt perusteelliseen kuorsaamiseen. Mutta hän häri oli paljon tiedonhaluisempi ja alkoi heti tutkia romun täyttämää komeroa. Ei viipynyt kauan ennen kuin hän kirjaimellisesti syleili ylöspäin johtavia rautaportaita. Seuraavalla hetkellä kiipesi hän niitä ylös ja tunsi seisovansa rautaluukun alla. Mutta niin kovasti kuin hän koettikin saada sitä auki, asettaen sen alle voimakkaat hartiansakin, ei se antanut hituistakaan perään. Kyllä, ehkä sentään vähän. Silloin tällöin päästi se sisään pienen kylmän vesisuihkun. Se tapahtui joka kerran kuin kuunari sukelsi aaltoihin, joten jo ennestään läpimärkähäri katsoi parhaaksi laskeutua jälleen alas etsiäkseen uutta tietä. Tämän hapuilevan etsinnän aikana sai meriseikkailuissa niin usein ivailtu maakrapu äkkiä kuulla meluavia, karkeita ääniä. Oikeastaan alkoi se siitä, että joku puhalsi kiivaasti pilliin, jonka jälkeen raaka ääni kuului huutavan. Kaikki miehet kannelle. Sen seinän toiselta puolen, jota vasten häri seisoi kumartuneena, syntyi nopeata liikettä. Samaan aikaan tunsi häri karkeassa lankkuseinässä jotakin, joka saattoi olla ovi. Tätä vasten painoi hän toisen korvansa ja saattoi kuulla, kuinka siellä sisällä meluttiin ja kirottiin sekä englannin että espanjan kielillä. Eräs pahimmista rähisijöistä kiroili ja vannoi jotakin pumppuamisesta sanoen, että tässä peijakkaan orjan pitäisi jokikisen elävän ruumiskirstun lain mukaan pitää mustia, toisin sanoen neikereitä, johon toinen vastasi, että sellaiseen työhön oli jokaisessa kunnollisesti varustetussa laatikossa dynamopumput. Sitten tuli hiljaisuus. Miehistö oli mennyt ulos ja koju jäi tyhjäksi mutta sen sijaan alkoi suoraan härinpään yläpuolelta kuulua helvetillinen melu, jonka aiheutti pumppuun kutsuttu vapaavahti kuleksien, tömistäen ja hyppien vanhan pumppurämän, menneiden aikojen merimiesten pahimman kiusanhengen, ympärillä, mutta joka, kuten sanottu, meidän aikanamme on korvattu koneellisilla laitteilla, joilla on paljon tehokkaampi vaikutus. Häri oli kuitenkin tullut vakuutetuksi, että siihen ahtaaseen koloon, jossa hän nuorien, vanhojen purjeiden ja kaiken muun romun seassa oli, johti ei ainoastaan rautalukku, vaan ovikin. Tätä viime mainittua vastaan kohdisti hän voimansa, jotka muutenkin varsin suuret, kuten yleensä kaikilla Aritsona Bertin miehillä, lisääntyivät kaksinkertaisiksi hänen palavasta halustaan päästä vapaaseen ilman tervan, öljyn ja haisevan pohjaveden tuoksusta, josta hän oli saanut jo enemmän kuin tarpeekseen. Silloin kuului kova räminä. Lukko oli antanut perään, ja häri kaatui suinpäin oven läpi, ei tosin kirkkaaseen päivänvaloon, vaan katkuavan ja savuavan fotogeenilampun, joka heitti valoaan epäjärjestykseen, mikä ei tee laivakojua hienon klubihuoneen näköiseksi, mutta on silti merimiehille vapavahdin ja levon aikana oikea paradeisi. Hansome häri ei ollut niitä, jotka puuttuvat toisen omaisuuteen mutta nähdessään metriä kunnollisen, uusimallisen Browning-revolverin riippuvan eräässä koukussa ja olevan ladattuna, niin olkoon hänelle näissä olosuhteissa anteeksi annettua, että hän antoi tämän tervetulleen kappaleen vaihtaa omistaja? Toisesta kojunnaulasta täydensi häri asevarastoon mainiolla veitsellä, ja pyöreältä pöydältä, joka oli rakennettu kojun läpi ulottuvan etumaston ympärille, otti hän ilman tuumimista muutamia laivakorppuja sammutettuaan ensin janonsa muutamilla valtavilla suulisilla vettä, joka ei tosin ollut parhaan makuista, mutta silti siedettävää ollakseen laivavettä. Tuskin oli tämä tehty ennen kuin hän kuuli jonkun tulevan alas portaita, joita hän koko ajan oli pitänyt silmällä. Hänellä oli ollut tarkoitus perääntyä takaisin ahtaaseen romusäiliöön, mutta yhtäkkiä keksikin hän sen kaikkea muuta kuin rauhoittavan tosiseikan, että ovi oli mennyt kiinni ja todennäköisesti lukkoon myöskin. Epätoivoisella hypyllä oli häri seuraavassa sekunnissa eräässä pienessä, kahden hengen makuukopissa kädessään ase ja päättäneenä myydä henkensä niin kalliista kuin mahdollista. Alastulia ei ollut kuitenkaan huomannut mitään ja hänellä oli nähtävästi ajattelemista omissa asioissaan enemmän kuin siinä, joka ehkä huomaavaisemmasta olisi näyttänyt epäilyttävältä. Hän riisui läpimärän puseron yltään ja kiersi siitä veden kuin sienestä keskelle lattiaa heittäen sen sitten merimieskirstun päälle, josta ensin otti toisen puseron. Tuskin oli tämä tehty ennen kuin kajuttaan tuli toinen mies. Tämä huusi toverilleen. Tietysti on laiva saanut taas vuodon. Omasta puolestani olisin iloinen, jos ilman pahemmitta seikkailuitta pääsisimme menemään Saint Latsarolahteen. Kyllä, kiitos. Silloin et tunne Senor Felipeä. Vastasi puseronsa muuttanut mies. Hän ei anna perään ennen kuin olemme saapuneet Bajo Sebastianianin tasalle. Kuulin hänen sanovan sen styyrille, kun jonki tuli minua vaihtamaan vahdista. Onko sitten joku erikoinen kiire? Näyttää olevan saatuamme kannelle nuo viisi laatikkoa, joiden luulisi sisältävän, niin, mitä hyvänsä. Mitä sinä tarkoitat? Usko mitä tahdot. Kuule, Hulio. Ajattelepas, jos niissä olisi. Mitä? Vastaus tuli tuskin kuuluvana kuiskauksena. Kuultaa. Miksei yhtä hyvin timantteja? Niitä myöskin toveri suorastaan hypähti. Häri saattoi vallitsevasta hämäryydestä huolimatta aivan hyvin eroittaa molempien miesten naaman vääntyvän merkityksellisiin irvistelyihin. Vihdoin jatkoi Julioksi kutsuttuun. Siinä olisi siis mahdollisuus päästä tästä kirotusta hommasta ja tulla nopeasti rikkaaksi mieheksi. Sinä tarkoitat tietysti miehiksi. Tietysti. Eihän sitä voi yksin suorittaa. Ja sitten jaamme puoleksi eikö niin? Aivan niin. Sillä oikeus on aina oikeus. Jos ei asema olisi ollut niin vakava, olisi häri, kuullessaan tämän lurjuksen suusta niin kauniin loppulauseen, purskahtanut valtavaan nauruun. Nyt sai hän olla iloissaan, jos ei hänen hengityksensä kuulunut. Viisi kallisarvoista laatikkoa olivat siis laivalla. Mutta näytti olevan muitakin kuin Bartolo Felipe, jotka halusivat aaretta, ja yksi niistä jatkoi ensiksi on meidän tiedettävä, mihin hän on pannut ne. Hänellä on luonnollisesti ne kajuutassaan. Ainakin sen läheisyydessä. Sellaisia kalleuksia ei aseteta mihin tahansa. Saamme siis unohtaa mielestämme tämän jutun ja tuumia jotain muuta, joka kannattaa paremmin kuin kuulan, ehkäpä useammankin saaminen ruumiin läpi. Tämä sanottiin sellaisella vakaumuksella, että toinen vaikeni. Mutta molempien rannikkokulkijain karkeista kasvoista saattoi Häri hyvin selvästi lukea, mitä he sisimmässään ajattelivat. Siitä näkyy, ettei kumpainenkaan halunnut hyljätä tehtyä esitystä. Kesken merkitsevää hiljaisuutta kuului Julioksi kutsuttu huudahtavan. Bien. Mutta, Guido, miten olet arvelut hänen selviytyvän noista poliisilurjuksista, jotka hän on laahannut mukanaan laivalle? Etkö ymmärrä, jos hän olisi jättänyt ne sinne, niin olisi se herättänyt epäilyksiä. Nyt saavat he kulkea pitkin porrasta, tietysti. Julion ilkeä nauru tuli vastaukseksi. Mitä kulkemisella pitkin porrasta tarkoitettiin, siitä ei hän some harryllä oikeana maakrapuna ollut aavistustakaan. Tällä kertaa oli hän iloissaan kuullessaan käskevän äänen huutavan. Ylös, hitto vie. Täällä tarvitaan joka kynsi, on täpärällä selviydymmekö sittenkään. Hetkistä myöhemmin oli Handsome Häri onnistunut ryömimään takaisin romuhuoneeseen. Mutta hänellä oli nyt yhtä ja toista ajateltavaa, eikä vähimmin sitä, mitä kulkeminen pitkin porrasta merkitsi. Rehellisesti tunnusti hän olevansa täällä merellä liian tyhmä. Kuudes luku, äärimmäisessä hädässä. Salaperäinen ääni. Myrsky kiihtyi ja kuunarifelika heittelehti kuin karna raivokkailla aalloilla. Kaikilta tahoilta kokoon haalittu miehistö tässä puoleksi mädänneessä laivassa kiroili ja vannoi, kun ei laivuri Bartolo Felipe tahtonut ohjata maihin päin. Vain harvat ymmärsivät, että vaara siellä lisääntyisi rajumyrskyn tapaisen maatuulen vuoksi, jos voitaisiin pysytellä merellä kunnes myrsky asettuisi ja jaksettaisiin varoa joutumista rannikon vaarallisiin ristilaineisiin, pelastuttaisiin varmemmin. Mutta siitä oli juuri kysymys, felika oli vanha ja saumoiltaan ravistunut. Se ei ollut enää sama pikapurjehtija kuin ennen. Sitä vastoin oli kapteeni Bartolo Felipe Meksikon rohkeimpia rannikkopurjehtijoita. Hän oli tehnyt matkoja, kun kukaan mistä merelle. Ja johtuiko se sitten onnesta tahitaidosta, taidosta, tahi ehkä molemmista, mutta aina oli Bartolo Felipe selviytynyt, ja aina tällä samalla Felikalla, jota hän oli kuljettanut monta herran vuotta, merirosvon tapaan ja säälimättömällä kurinpidolla, mikä ehkä olikin vaikuttavimpana syynä hänen menestykseensä tosin saattoi miehistö mukista ja kiroilla häntä, samoin kuin hänelle täysin uskollista perämiestään, mutta se varoi murinan tulemista niin korkeaääniseksi, että se olisi ulottunut asianomaisten korviin. Siitä hetkestä ei murisiain henkiriepu olisi ollut suurenkaan arvoinen. Helpointa oli tulla asetetuksi kuivumaan ahtaaseen sysimustaan koloon emäpuun vieressä. Siellä sai istua ruotta ja juomatta kunnes vihdoinkin vietiin ylös laihana kuin luuranko, mikäli ei ollut jo kuollut. Iskuja, lyöntejä ja potkuja käytettiin pienimmistäkin syistä, mutta saattoi myöskin tapahtua, että joutui Felipen ampumaharjoitusten maalitauluksi yhtä vaikuttavaan tyyliin kuin Wilhelm Tell ampuessaan nuolella omenan poikansa pään päältä. Jos sattui kuolemantapaus, heitettiin ruumis yli laidan. Ei kukaan jäljelle jääneistä uskaltanut murista, koska olisi voinut heti joutua kulkemaan samaa tietä. Se, että yleensä otettiin pestiä sellaiseen laivaan, voidaan selittää vain siten, että jokainen heistä oli tehnyt itsensä mahdottomaksi maissa. Satamakaupungeissa poliisimiesten ahdistaessa oltiin iloisia, kun joku tahtoi pelastaa heidät sähkötuolista tahi-elinkautisesta vankeudesta. Sitä, että Bartolo Felipen luona voitiin sattua vielä paljon pahempaan kuin kuolema sähkötuolissa tahi-elinkautinen pakkotyö oli, ei kukaan tullut ajoissa ajatelleeksi. Karkureita saattoi kyllä ilmestyä, mutta Raala Rantarosvolla oli niitä varten omat keinonsa. Kaikki tämä oli tietysti Hansome härinlaiselle maakravulle aivan tuntematonta. Mutta hän oli kumminkin kuullut jo riittävästi, eikä asettanut enää toiveitaan korkealle. Kokemukset heräämisestä laivan veden täyttämässä ruumassa puhuivat myöskin kieltä, jota ei käynyt väärin ymmärtäminen. Hän oli yksinkertaisesti vanki, eikä suinkaan korkean oikeuden asettama tärkeän tavaran vartija. Sen sijaan saisi hän pian kulkea pitkin porrasta, todennäköisesti kadotakseen sinne iäksi. Ja samoin tapahtuisi toveri Kidillekin, koska kajuutassa oli puhuttu niistä kahdesta poliisilurjuksesta, jotka oli tänne laahattu. Varovaisuuden vuoksi oli heidät eristetty. Mutta kuulemastaan päättäen arveli häri Kidin vielä elävän. Missä paikassa laivaa hän oli ja kuinka hän tällä hetkellä voi, oli toinen kysymys. Samoin kuin sekin, olisiko hänellä mahdollisuus auttaa Kidia vapautumaan sitaistään. Koskaan ei häri ollut tuntenut suurempaa tarvetta tuntea laivaa ja sen rakennustapaa kuin nyt. Silloin olisi hän paremmin voinut toimia olosuhteiden mukaan. Mutta kaukana maan sisäosissa syntyneenä ei hänellä ollut oikeastaan koskaan ennen kuin nyt ollut mitään tekemistä meren kanssa, paitsi matkustajana sisäjärvillä tahiviroilla. Ruokasalit, hytit ja tupakkasalongit hän tunsi, mutta siinä kaikki. Merenkäyntiäkin koki hän nyt ensi kerran. Ja hänen vatsansa oli jo sanonut, että myrskyssä heittelehtivällä laivalla oli erinomaisen kuvottava vaikutus matkustajan sisäelimiin. Niin, meritauti saattoi tähän astisiin kärsimyksiin tuottaa vielä lisää. Jos hän tällä kertaa selviytyisi, niin tulisi merivastaisuudessa olemaan viimeinen paikka, jossa hän koettelisi voimiaan. Niin, sikäli oli hän selvillä, että jos lempeä kohtalo tälläkin kertaa auttaisi häntä hengissä selviytymään ja asettamaan jälleen jalkansa rakkaalle maakamaralle kouboiden ja desperadojen joukkoon, niin tulisi siinä viikossa, jona hän häri vapaaehtoisesti lähtisi liikkuville laudoille, olemaan kaksi torstaita. Näiden ajatusten kierrellessä hänen päässään oli myöskin hänen ystävänsäkin tullut tajuihinsa. Myöskin hän oli saanut takapäin samanlaisen kauhean iskun kuin Hansome Härikin ja vaipunut maahan. Myöskin Kid oli lahattu kuunarifelikaan ja oltiin varmoja siitä, että sinisaveen tarttuneesta jättiläisestä oli nousuvesi tehnyt lopun, arveltiin hänestä tulleen allikaattoreille juhlaaterian. Häri ei vielä tiennyt Kidistä seuraavaa, Kid oli tuotu laivan sidottuna ja heitetty ruumaan. Heti huumaavasta iskusta selvittyen käsitti hän useista eri merkeistä, joissa merimies ei milloinkaan erehdy tilanteen täydellisesti. Oltiin purjelaivassa myrskyävällä merellä. Mitä muuta kohtalo oli päättänyt hänen suhteensa tällä matkalla, se oli sitä vastoin tuntematonta. Kohtalo näytti kuitenkin pian puhuvan ratkaisevalla tavalla. Kin ei ollut vielä ollut tajuissaan enempää kuin tunnin ennen kuin hän totesi ruumassa olevan suuren vuodon. Vesi alkoi kohota ja hänen täytyisi pian suorastaan hukkua, jos häntä ei siirrettäisi välikannelle. Niin vesi nousi levottomuutta herättävällä nopeudella. Vaikka hänen suurin ponnistuksin vihdoinkin onnistui nousta se isomaan, ulottui tämä turmiota tuottava vesi piankin hänen rintaansa. Kohoavassa vedessä heilui hän edestakaisin kuin merimerkki tuulessa, ja oli joka kerta vähällä kaatua veteen, josta ei ehkä olisi jaksanut uudelleen nousta, kun pari miestä juoksi sisään lyhtyjen kanssa, ja toinen huusi. Täysi kuusi metriä. Tämä menee päin hornaa. Pumput kuntoon. Seuraavassa silmänräpäyksessä olivat molemmat kadonneet. Mutta he unohtivat sulkea oven ja lyhdyistä oli kitsaanut riittävää johtoa tietääkseen mihin päin oli käännyttävä. Seuraavassa hetkessä oli hän seljällään vedessä ja meloi yhteensidotuilla käsillään kunnes pää sattui rautaportaisiin, joilla hän hetken kuluttua istui tuumien kuinka olisi meneteltävä edelleen. Silloin tuli vielä yksi tarkastaja juosten lyhdyn kanssa, samoin kuin edellisetkin. Mutta kiireessään ei hän huomannut portaille kyyristynyttä vankia, vaan törmäsi tähän ja putosi pää edellä veteen. Vähältä piti ettei Kid seurannut mukana, mutta hänen onnistui viime hetkellä tarttua takanaan olevaan porrasaskelmaan, ja siitä piteli hän kiinni kaikin voimin varustautuen pahimmassa tapauksessa molemmilla yhteensidotuilla jaloillaan antamaan hyppääjälle uuden matkapassin, likoaltaaseen, jos tämä ei haluaisi auttaa hänen käsiensä vapauttamisessa. Se oli mieletön ajatus, juuri sellainen, jonka äärimmäiseen hätään saatettu ihminen voi saada. Mutta, ajatteli Kid, paljon pahemmaksi ei tilanne saattanut tulla. Nyt tunsi hän molemmin käsin tartuttavan polviinsa. Ja melkein tukehtunut ääni vaikeroi. Mitä tämä on? Onko siinä joku? Vel Julio puhutteli Kid miestä tavallisimmalla meksikolaisella nimellä, kuinka sinä tänne tulit. Veden korkeutta mittaamaan, tietysti. Ja minä istun tässä molemmista käsistäni kiinni tarttuneena rikkonaisten portaiden väliin. Tahiliekkö siinä nuoravyhti. En tosiaankaan ymmärrä, mikä siinä on. Onko sinulla veistä hulio? Tietysti on veitsi. Tässä. Sinun on itse leikattava. En tule yksin aikoihin. Mies, jonka nimi todellakin oli hulio, hyvin tavallinen nimi Meksikossa, suoritti asian tuumimatta. Ja samalla hetkellä oli Kid varustautunut viimeiseen asti taistelemaan hengestään ja tempasi salaman nopeasti mitään aavistamattomalta avustajaltaan veitsen, jolla vapautti jalkansa. Seuraavalla hetkellä oli hän välikannella ja telkesi rivakasti pelastajansa toistaiseksi ruumaan tutkijakseen ilman viivyttelyä uutta paikkaa, johon oli tullut. Tapahtumat näyttivät hänestä ihmeelliseltä, melkeinpä uskomattomalta unelta. Ei mikään muu kuin suopea kohtalo olisi voinut häntä pelastaa tällä kertaa. Mutta mitä tapahtuisi nyt? Kiihoittuneena hiipikin hetkistä myöhemmin heittelehtivän ja pyörivän laivan tuulenpuoleiselle ylikannen sivulle. Laine toisensa jälkeen syöksyi yli. Tämä ynnä se seikka, että kaikki kädet olivat täydessä työssä, teki kidille mahdolliseksi keinotella itsensä melkein keskilaivalle, kun äkkiä lyhdyn valo sattui suoraan hänen silmiinsä ja hämmästynyt ääni kuului huudahtavan. Mitä pirua? Onko se päässyt irti? Samalla aikaa välähti revolverin piippu suoraan kidiä kohden, mutta kun Felika teki juuri tavallista syvemmän niijauksen, ei kaatunutkaan kid, vaan mies revolvereineen ja lyhtyineen. Kin heittäytyi hyökkäjän päälle ja onnistui tekemään hänet aseettomaksi sekä antamaan vastustajalleen sellaisen iskun, että tämä jäi loikomaan kannelle. Tällä hetkellä tuli useita miehiä juosten pumppujen luota, joten Kid Hädin tuskin kerkesi pistäytyä erään pelastusveneen alle, josta sai hyvän tilaisuuden tutkimuksiin, jotka tosiaankin eivät ennustaneet hyvää siitä, mitä todennäköisesti oli tuleva. Sattuma oli asettanut asiat vaikeammalle tolalle kuin Kid tiesikään mies revolvereineen oli ollut päällikkö itse. Ja häntä juuri, Bartolo Felipeä, kaivattiin, perämies juoksi sinne tänne saadakseen häneltä tärkeitä ohjeita, kun tähystä ja kaukana keulassa huusi, tyrsky suoraan ylätuulen puolella. Valmiit kääntämään. Vihelsi ylipuosun pilli vaistomaisesti. Valmiit kääntämään. Huudettiin täysin suin keulasta perään ja laidalta laidalle. Köydet ja ruori pantiin liikkeeseen samalla, kun ne muutamat etuseilit, joita voitiin käyttää, käännettiin taaksepäin, niin että voitaisiin ylätuuleen kääntää. Kidistä, joka loikoi pelastusveneen alla oli tilanne niin jännittävä, että hän unohti kokonaan oman, äärimmäisen vaarallisen tilansa. Sattoi tapahtua, että imuvedellä tyrskyn ympärillä oli suurempi voima kuin etupurjeeseen puhaltavalla laitatuulella ja että kuunari ei menisikään eteenpäin. Silloin tulisi rantaan ajautuminen välttämättömäksi, ja tunnussanaksi tulisi, pelastakoon itsensä ken taitaa. Kin oli aikaisemmin ollut parissa samantapaisessa seikkailussa vaikkakin koko joukon siivommassa seurassa, mutta sielläkin oli jokainen pitänyt silmällä oman kalliin henkensä pelastamista. Täällä tultaisiin varmasti iskemään toisiaan oikealle ja vasemmalle, taistelemaan henkeen ja vereen pelastusvenheisiin pääsystä, ja niissäkin jatkettaisiin taistelua paikoista ei mitään käännöstä ei pelika näyttänyt aikovan tehdä. Yhä makasi se samalla kyljellä. Nyt saattoi Kid kuulla tyrskyjen pauhun, kuulla kuinka se mylvi ja murisi kuin kummitusmaisen suuresta jättiläskidasta, joka ennen pitkään nielisi heidät kaikki ja murskaisi felikan kuin olisi se lasia. Kapteeni! Kapteeni! Huudettiin monelta taholta. Pelastusveneet ulos. Ulvoivat toiset. Selvittäkää laskuköydet, astukaa suurveneeseen. Mylvi joku käskevämpi ääni pillin puhaltaessa lakkaamatta. Valmiit kääntämään. Mutta Felika ei tahtonut. Tällä kertaa täyttyisi sen kohtalo ehdottomasti. Se tahtoi kareille ja siellä lakkaisi se ainaiseksi olemasta. Ihmisen aivot ovat ihmeelliset. Sekunnin murto-osassa saattaa sinne mahtua kokonainen kirja ajatuksia. Niin tapahtuu ihmisen kuolin hetkellä ja äärimmäisen hengenvaaran uhatessa. Mutta siitä huolimatta saattaa silloin ajatella kokonaan muuta kuin pelastusta. Niin tekivät tällä hetkellä Kidinkin aivot. Nyt ei astunut etualalle hänen omat asiansa eivätkä henkensä säilyttämisnahdollisuudet. Hän ajatteli ystävänsä Harria ja tämän vointia. Jos todellakin on olemassa jotain, jota sanotaan ajatusten siirroksi tahioppineemmin oppineemmin telepatiaksi, jotakin, jota ei ole koskaan täydelleen voitu ratkaista, niin oli se juuri sellaista, joka tällä hetkellä kuiskasi kidille. Alas kajuuttaan. Sinua tarvitaan paremmin siellä. Selvällä käsityskyvyllään olisi kid tavallisissa olosuhteissa heittänyt sellaisen ajatuksen mielettömänä pois. Kajutassa saattaisi hän laivan upotessa hukkua, kuin millä minuutilla hyvänsä tahitulla laivan murskautuessa museretuksi tomuksi. Mutta joka tapauksessa kuunteli hän tätä sisäistä ääntä. Ja sama minuutti ei ollut vielä lopussa, kun hän seisoi siellä silmästä silmään, Härin kanssa. Seitsemäs luku, taistelussa kohtalon kanssa. Kid. Häri. Nämä nimet kuuluivat yhtä aikaa ja ilmaisivat samaa jälleen näkemisen iloa mutta molemmat seisoivat yli polvien vedessä, ja sisään juoksevan veden vuoksi oli häri, joka uhmasi kaikkea muunlaista vaaraa, jälleen tullut oven kautta romukomerosta kajuuttaan. Siinä seisoivat he molemmat vastapäätä toisiaan, ja olisivat ehkä suorastaan langenneet toistensa syliin, jollei kidille olisi selvinnyt, että nyt oli tärkeämpää tehtävää kuin lämpimimmätkään ystävyyden vakuutukset. Häri! Huudahti hän. Alus vajoaa millä hetkellä tahansa. Tässä on pelastettava henki. Oletko siitä varma? Laiva murskautuu kuin pähkinän kuori karien väliin. Tarkoitatko tätä kuunari felikaa. Mitä herran nimessä minä muuta tarkoittaisin? Sinä sanoit laiva, ja tämähän on. Hyökyläinen tuli alas kajutan portaita ja peitti molemmat miehet niin, että heidän oli pidätettävä henkeään. Se uppoaa. Huudahti Kid saatuaan suunsa suolavedestä vapaaksi. Tätä se ei enää kestä. Tule. Hansomme Häri ei ymmärtänyt asiasta paljoakaan, mutta arvasi jotain olevan hullusti, päättäen kidin käskevästä tule. Ja hän ei vitkastellut seuratessaan jälestä, sitäkin enemmän, koska veden täyttämään kajuuttaan oli hengenvaarallista jäädä jo nytkin, ja yhä vaarallisempaa näytti tulevan. Seuraten kidin kantapäillä oli hän hetken kuluttua suuren vesisäiliön suojassa sen vieressä olivat portaat ja siinä oli toistaiseksi sangen hyvä piilopaikka. Survene oli lähtökunnossa ja heilui pitimissään kuin jättiläiskätkyt himmeän käsilyhdyn valaistessa sitä, käsilyhdyn, jonka valo riitti tuskin valaisemaan sen ympärille kokoontuneet riitelevät, kiroilevat, huutavat ja vainuvat miehet, jotka kamppailivat henkensä edestä päästäkseen veneeseen samalla, kun laivan vastakkaisella sivulla toistui sama näytelmä yhtäläisellä hurjuudella kuului kuin joku olisi saanut iskun veitsestä. Hurja ulvonta kuului hirveältä yli kaiken muun melun. Tuolla työnsi joku toveriinsa raskaan naulan, niin että onneton kaatui kuin tukki joutuakseen astuinlaudaksi toisille, jotka koettivat toiselta puolen päästä pelastusveneeseen, jota kiirehtivät kädet olivat jo alkaneet laskea mereen. Samalla hetkellä päästi joku liian kiivaasti peräköyden. Pelastusvene nousi ilmassa pystyyn ja joukko venheessä olevia miehiä vieri mereen kauheasti huutain. Peräpuolen köydessä oleva mies päästi silloin köyden kokonaan ja se ratkaisi jäljelle jääneiden kohtalon. Tyhjä vene riippui keulaköydessä ja musertui kuin saviruukku jättiläisaalon lyödessä sen laivaa vasten. Hansome häri värähti. Ei ikinä hän ollut luullut merielämän tarjoavan niin peloittavia näytelmiä mutta keskellä tätä vaikutti luonnonvoimien raivo, myrskyn hurjuus, karien pauhu ja aaltojen kauhea kohina aivan mitättömältä verrattuna hengestään kamppailevien miesten hurjuuteen ja säälimättömyyteen. Pahat henget viimeisenä päivänä eivät olisi voineet esiintyä hurjemmin kuin nämä miehet, jotka vähän aikaa sitten kutsuivat toisiaan tovereiksi. Ikään kuin itse taivas olisi vihastunut tästä näystä ja tahtonut antaa kaikille näille luonnottomille ihmisille armois, kun halkasi yömustaa taivasta äkkiä kimppu häikäiseviä salamoita. Samalla kuului sellainen huumaava jyrinä, kuin olisivat maa ja taivas törmänneet yhteen. Korvakalvot olivat halkeamaisillaan ja jokainen inhimillinen koe saada äänensä kuulumaan oli tuomittu epäonnistumaan. Tuli monta sellaista salamaa, monta samanlaista huumaava jyrinää. Oli pitkiä hetkiä, kuin olisi koko taivas avautunut levittääkseen hullujen ihmisten pahuuden yli kauhean peloittavaa ja hävittävää valoaan. Sillä välin oli sysimusta pimeys ja satoi tavalla, jota ei voi kuvailla. Hiilittömät luonnonvoimat heittelivät vanhaa kuunaria koko voimallaan. Se kulki vauhtia, jota katsoen rungon suuruuteen ja tonniston määrään ei voinut solmunväleissä mitata. Mutta kareista ei häri enempää kuin kitkään kuulleet vähintäkään. Ne olivat kadonneet. Ehkä oli Felika itsestään kääntynyt. En ymmärrä tästä yhtään mitään. Mylvi Kidhärin toiseen korvaan saadakseen itsensä ymmärretyksi. Enkä sitä kuka on saattanut ryhtyä hoitamaan ruoria. Kuljemme puolella taklaasilla, muun on myrsky pyyhkäissyt pois. Enkä näe ainuttakaan elävää sielua. Tämä on kuin kummituslaiva, uusi lentävä hollantilainen. Juuri hänen tätä lausuessaan sähähti jälleen jättiläiskimppu salamoita valaisten lentävän felikan. Kid huudahti ja vei käden silmilleen ikään kuin olisi tullut häikäistyksi. Hän osoitti kädellään komentosillalle. Ja, kun häri katsoi osoitettuun suuntaan, pusertui hänenkin huuliltaan huuto. Koko komentosilta oli säikkyvien sähköliekkien valaisema, ja sen keskellä seisoi Bartolo Felipe sininen viitta hurjasti myrskyssä liehuen mutta pääkorskeine helmillä koristettuine hattuineen oli poissa. Tämä kummitusnäky tuli vielä peloittavammaksi, kun fosforivalossa nähtiin päättömän miehen heiluvan edes takaisin ohjauspyörässä ikään kuin hän yhä olisi ohjannut laivaa, joka syöksyi eteenpäin pitkin aivan lähellä olevaa rantaa ja näytti päättömän ruorimiehen pienimmästäkin varomattomuudesta voivan rusentua rannalta mereen pistäviin kallionkielekkeisiin. Äkkiä tuli sysipimeä. Ei valonhäivähdystäkään missään mutta vielä merkillisempää oli, että tuli täydellinen hiljaisuus ja kesken hiljaisuutta kuului Bartolo Felipen käskevä ääni. Laskekaa ankkuri. Silloin laskeutui härin ja kidin mielenmaltti alapuolelle nollapisteen. Ja he painuivat hiaa suuren vesisäiliön taa samalla, kun heidän vapisevat kätensä etsivät toisiaan ei kumpikaan ymmärtänyt joutuneensa maanjäristyksissä usein sattuvan näköhäiriön uhriksi ja että oli oltu ratkaisevassa kamppailussa luonnonvoimien kanssa sekä että laajalti kuulu seikkailija, kapteeni Bartolo Felipe, oli vielä kerran osoittanut olevansa kohtalonsa herra eikä ollut lähimainkaan joutunut päästä pyörälle, vaan juuri viimeisellä hetkellä. Kun suuri osa Etelä-Kalifornian rannikkoa muutti muotoaan, ohjannut kummituslaivansa joskaan ei unelmien lahteen Feniks linnun saarella, niin aivan äskettäin muodostuneeseen pieneen satamaan Saint kuintin lahteen. Saattaa sanoa, ettei hänen kuunaristaan ollut paljoa jäljellä. Köysistö oli siekaleina, purjeet myrskyn viemät. Väkipyörät, taljaköydet ja nuorat riippuivat sikin sokin ja enemmät puolet miehistöä oli mennyt yli laidan. Mutta kaikesta huolimatta hän itse vielä eli ja todennäköisesti oli hänellä vielä omistamallaan laivalla ne viisi kallisarvoista, varastettua laatikkoa kultineen ja timantteineen, suurin saalis, minkä hän tähän saakka oli onnistunut kaappaamaan. Häri kuiskasi Kid joku aika sen jälkeen, kun ankkurikettingin ratina oli tauonnut. Tällä kertaa emme voi tehdä täällä mitään. Tämä laivuri on kova. Hän on varmasti paholainen itse. Mutta silloin oli Aritsona Bertin, paras mies, koonnut jälleen rohkeutensa. Kiusallinen merenkäynti oli loppunut. Hän alkoi jälleen olla oma itsensä ja vastasi. Ukonilmasta, myrskystä ja maanjäristyksestä näyttää hän voivan selviytyä. Mutta vielä ei hän ole selvinnyt hän Harrystä eikä Aritsona Bertistä liioin. Mitä aiot tehdä? Sanoikin ihmetellen tätä äkillistä toimeliaisuuden puuskaa ensiksikin uida sopivassa tilaisuudessa maihin niin kauan kuin vielä on pimeä. Siis paeta. On joskus parempi paeta kuin huonosti tapella. Nyt sanoit toden sanan. Kumpa onnistuisimme? Onnistuisimme. Nyt olen minä määräämässä. Kin olisi vastannut hohonaurulla, jos olisi uskaltanut. Hänsomme härin ymmärrys oli varmasti saanut vian. Vangit ylös kuului äkkiä Felipen kaikuva käsky, joka pani liikkeelle monet jalat samalla, kun Häri tarttui Kidin käsivarteen ja sanoi kuiskaten. Tule nyt, Kid, niin lähdemme tiehemme valmistamaan hänen lopullista kohtaloaan. Emme me ole niitä, jotka kuljemme pitkin porrasta. Äänettömästi laskeutuivat molemmat ystävykset laivan kupeella riippuvaa nuoraa myöten tyyneeseen veteen. Kahdeksas luku, kun Big Bob odotti. Big Bob heräsi myöhään Koltonin asemarakennuksen viereisessä majassa, jossa hän oli maannut. Miten kauan hän oli oikeastaan nukkunut, sitä hän ei tiennyt. Mutta hän tunsi saaneensa unta riittämään saakka. Hän nousi hieroen silmiään, ojentautui ja alkoi tuumia missä oli. Äkkiä hän säpsähti. Muisti valveutui ja hän muisti olevansa aikeissa matkustaa. Hänen hän piti San Diegoon tapaamaan päällikköään Mastöbertiä, joka oli matkustanut tiehensä kolmen ryövärin tahi meksikolaisen seikkailijan kanssa, joilla varmasti oli tekemistä takavarikoitujen, todennäköisesti varastettujen viiden laatikon kanssa. Aivan valveutuneena tästä huomiosta kiirehti hän ulos. Vinkuva kevät tuli puhalsi mereltä. Se puhalsi niin, että Big Bob hädin tuskin saattoi seisoa. Mutta mitä kello oli? paljonko mahto olla aikaa jäljellä ennen kuin iltajuna San Diegoon tulisi. Ja minkä vuoksi ei asemahuoneesta näkynyt valonpilkahdustakaan. Oikeassa kaatosateessa risteili Big Bob vihdoinkin asemasillalle vahdin päämajan viereen. Mutta laskiessaan kätensä lukkoon päästäkseen sisään huomasi hän oven olevan kaksinkertaisessa lukossa. Tämä oli jo liikaa niinkin rauhalliselle luonnolle kuin Big Bobilla oli. Täällä oli tapahtunut jotain, joka kävi yli hänen ymmärryksensä, sen ei silti tarvinnut olla kovin vaikeasti ratkaistavan arvoituksen, sillä niin kuin aikaisemmin on sanottu, Big Bob oli aina enemmän toiminnan mies kuin ajattelija. Tämä hänen asemassaan olevalle miehelle monissa kohdissa hyvin arvokas ominaisuus sai hänet nytkin toimimaan sen mukaan. Ensiksi verrattain varovasti, pian yhä voimakkaammin alkoi hän jyskyttää sulettua ovea ja vihdoinkin kuuli hän sisältä jonkun tulevan. Ovi avattiin äkkiä ja punaisessa yömyssyssä ja yönutussa oleva salalyhtyä kädessään pitävä mies karjui äänellä, joka ei kuulunut erittäin hyvän tahtoiselta. Mitä tuli kuumaa peijakasta te tarkoitatte? Mistä on kysymys? Onko tuli irti vai? Kuinka kauan on vielä odotettava San Diegoon menevää iltajunaa? Keskeytti Big Bob sangen sävyisesti. Mitä iltajuna? Sitä, joka menee 8.27. Eilen. Ei, tänään. Mitä sanotte? Tarkoitatte kai huomenna. Big Bobin ajatuskoneisto alkoi surista. Hän raapi tulenväristä lyhyttukkaista päätään, työnsi sangen päättävästi yömyssyisen miehen sisään ja sulki oven jälkeensä astuessaan tämän jäljestä kuivempaan paikkaan. Pyydän anteeksi sanoi hän niin kentelmännimäisesti kuin osasi Luulen ettemme käsitä toisiamme Minun pitäisi tämän päivän iltajunassa matkustaa San Diegoon Olen odottanut tuolla vajassa aamusta asti ja sitten kuulen ettei tämän päivän iltajuna mene ennen kuin huomenna Teidän on myönnettävä sir että tämän tapaiset asianhaarat ja mahdollisuudet saattavat näyttää selittämättömiltä sen vuoksi tahtoisin nyt vain tietää, koska ensimmäinen San Diegoon menevä juna saapuu tänne. Sillä siihen minä aion. Nyt oli yöpukuisen vahdin vuoro näyttää ällistyneeltä. Hän mittasi kookasruumiista miestä päästä kantapäihin ja mittaus ei näyttänyt kehoittavan koettamaan ulosheittämistä. Mutta ehkä saattaisi hyvillä sanoilla ja kauniilla puheilla päästä johonkin tulokseen. Vahti vastasi siis varovaisesti, joko sen vuoksi, että jättiläinen seisoi hänen edessään ja saattoi tehdä jotain, tai ehkä sen vuoksi, että luuli tämän rajuilmassa kadottaneen päästään jonkun ruuvin. Seuraavaa junaa San Diegoon odotan neljän tunnin kuluttua. Se ei kuitenkaan ole ilta, vaan aamujuna. Tämänpäiväinen tahi oikeammin sanoen eilinen iltajuna lähti täältä 8.27 kuten tavallisesti, se tahtoo sanoa, tarkoin laskettuna 9.15, siis myöhästyneenä, tällä kertaa ilmakehässä tapahtuneiden häiriöiden, lähemmin määritellen hirmumyrskyn ja voimakkaiden vulkaanisten purkausten vuoksi keski- ja pohjois-lower-Kalifornia. Big Bob ei ymmärtänyt hituistakaan. Sen sijaan, että olisi poistunut ja antanut vahdin mennä jatkamaan nukkumistaan, istuutui Big Bob eräälle penkille ahtaaseen odotussaliin. Puristaen voimakkaita käsiään yhteen hän sanoi: Minä ajoin tämänpäiväiseen iltajunaan. Matka on hyvin tärkeä, minun pitäisi tavata päällikköni seriffi Bert Brandia Aritzonasta, jonka pitäisi. Seis hiukan! Onko nimenne Bob? Big Bob tahi Bob Brown. Kuinka suvaitsette? Silloin on minulla teille sähkösanoma. Se oli viimeinen, joka tuli ennen linjan rikkoutumista. Mies salalyhtyineen, revolvereineen ja yömyyssyineen katosi ja Big Bob jäi istumaan umpipimeään. Kerta toisensa jälkeen raapi hän päätään ja hänestä tuntui tapahtuneen paljon ja monenlaista, joka kävi yli hänen ymmärryksensä. Kas tässä, sanoi vahti palatessaan paperi kädessä. Tässä on sähkösanoma. Ja Big Bob luki lyhdyn valossa, jota vahti piteli kummastelevan jättiläisen edessä. Bob. Jatka Coronado Beachiin. Vangit ovat livistäneet yli rajan. Bert. Hieroen paperia jättiläissormiensa välissä sanoi hän katsoen vahtiin. Koska tämä tuli. Aika on merkitty yläkulmaan. Big Bob luki, 7.45 illalla hän otti esiin kellonsa. Se oli 15 yli kaksi. Nyt on kai yö. Sanoi Bob. Niinpä luulisin, vastasi vahti. Silloin olen nukkunut yli 12 tuntia. Onnittelen. Niin kauan en ole koko elämässäni maannut yhteen menoon. Suonette anteeksi, jos menen jatkamaan nukkumistani. Sen voitte tehdä, Sir mutta minä istun täällä ja odotan. Tällä kertaa lähden mukaan, vaikka minun pitäisi valvoa koko yö. Tämä oli suurin itsensä kieltäminen, johon Bob oli milloinkaan alistunut. Säteilevin marttyyriilmeen vaipui hän jälleen kovalle penkille istumaan. Ja vahti antoi hänen olla. Jos mies ei ehkä ollutkaan sielullisessa suhteessa aivan täyspainoinen, niin ei hän kuitenkaan näyttänyt olevan suorastaan vaarallinen yhteiskunnalle. Huolimatta itsekieltäymyksestä ei viipynyt kauan ennen kuin Big Bobin perusluonne asettui vastustamaan ja vaati päätökseen muutosta. Ei mielellään istu pimeässä odotussalissa valveilla junaa odottamassa, kun sekä ruumis että sielu voivat keksiä jotain parempaakin. Ja mikä oli tässä tilaisuudessa parempi kuin oikaista itsensä pitkälle penkille? Saattoihan odottaa silläkin tavoin junaa. Bob seurasi tätä houkutusta. Mutta ollessaan juuri siirtymäisillään unten maailmaan, kuuli hän asemasillalle vievän hiekonpuoleisen oven lukon rapisevan. Hän heräsi täydellisesti, kun ovi hiljaa avautui ja rajuilman heittämä vesisuihke sattui hänen kasvoihinsa. Samassa kuului kuiskaava ääni. Varovaisesti! Hänellä on kassa tuolla ylhäällä. Tässä on lyhty. Minä jään tähän. Käy toimeen! Hänellä on jo huomenna kassatilitys. Big Bob veti hiljaa revolverinsa esille. Hän näki toisen miehen kulkevan, valaisten lyhdyllä eteensä samaa tietä kuin vahtikin äsken oli poistunut. Samassa silmänräpäyksessä tarttui hän salaman nopeasti jälleen jääneen kurkkuun, piteli häntä suoralla kädellä, avasi asemasillalle johtavan oven, paiskasi vangin maahan kuin märän rätin ja kantoi hänet jälleen hyvin sidottuna samalle penkille, jossa itse oli juuri ollut nukahtamaisillaan. Juuri silloin kuului ylemmästä kerroksesta laukaus ja kiivaita ääniä. Murtovaras lyhtyineen syöksyi alas, mutta sai viimeisellä porrasaskelmalla sellaisen iskun Big Bobilta, että kieri kuin pallo pitkin odotussalin lattiaa suoraan sen penkin alle, jonka päälle toveri oli sijoitettu. Sitten huusi Bob kauhistuksen lamauttamalle perheelle. Kaikki selvänä, hyvät ihmiset. Jos tulee useampia, niin saavat täällä vielä kuumempaa sillä nyt pidän minä vahtia. Vahti tuli vielä kerran alas. Hän piteli kädessään savuavaa revolveria ja saattoi kauhistuksesta tuskin puhua. Miten kävi? Mihin he menivät? Tuonne, sanoi Big Bob haukotellen ja osoitti sekä penkin päälle että alle. Tervehtikää rouvaa ja lapsia, että voivat rauhassa jatkaa untaan, sillä se on parasta mitä löytyy. En minä ainakaan tiedä mitään parempaa. Vahti läheni molempia tajuttomia ja valaisi heitä varovaisesti lyhdyllään. Bob katsoi myöskin ja huudahti äkkiä. Siinähän on lurjus, joka livisti revolverilaatikon kanssa The Burning Sunista. Ja toinen ei ole varmasti hituistakaan parempi. Herättäkää minut nyt vain, kun juna tulee. Nuo minä otan mukaani matkatavaraksi. Yhdeksäs luku, Big Bob löytää jäljet maanjäristys meksikolaisen maakielekkeen, Lower Californian, ympärillä oli aiheuttanut monenlaisia häiriöitä. Se oli tällä kertaa ulottunut Saint Quintinlahteen ja rajaseuduille, Eusenadan satamaan, josta jo aikaisemmin olemme puhuneet. Ei kaukana siitä on kalifornialainen Coronado Beach. Ja sinne oli Arizona, Bert sähkösanomalla kutsunut Bobin ettei tämä ollut joutunut Bertin itsensä ja vankien kanssa samaan junaan oli selitettävissä siten, että hän oli arvatenkin saanut jonkunlaisia esteitä Mr. Stamperin salonissa. Se kuului jokapäiväisiin tapahtumiin. Mutta ettei hän tullut iltajunalla antoi aihetta vähemmin rauhoittaviin mietiskelyihin. Bert ei juuri voinut ajatella Bobin yksinkertaisesti nukkuneen liikaa, niin tuttu kuin jättiläisen unentarve hänelle olikin. Pikemmin luuli hän Bobille asetetun jonkun ansan, jota tämä ei ollut voinut välttää. Meksikolaiset seikkailijat olivat kekseliästä väkeä. Pahempaa tuskin löytyi. Muun muassa oli niiden nyt onnistunut pettää hänet itsensäkin. Ne kolme koltonissa vangittua olivat livistäneet ilman, että vanginvartijalla vankivaunussa, tahi hänellä itsellään oli vieläkään pienintäkään aavistusta siitä kuinka se oli käynyt päinsä vanginvartija oli huumattuna yksinään vaunussa junan tullessa San Diegoon. Toistaiseksi ei siellä ollut mitään tehtävää, jonka vuoksi matka suunnattiin heti lähemmäksi Meksikon rajaa, Coronado Beachiin, joka oli tunnettu kylpypaikkana ja ihanista merimatkoistaan kaukana meressä olevalle viehättävälle San Clemente Saarelle. Arizona Bertin tullessa sinne iltajunalla olivat kaikki liikkeessä kauempana etelässä tapahtuneen maanjäristyksen vuoksi, josta tänne oli ilmoitettu. Suopea kohtalo oli säästänyt rajan pohjoispuolella olevia paikkakuntia, mutta tänne oli virrannut suuri joukko pelosta puoleksi mielettömiä meksikolaisia uhmaten kaikkea, mitä kutsuttiin rajan mutta tehden samalla paikallisen asujamiston elämän epävarmaksi. Sillä hyvien ihmisten mukana olivat tulleet myöskin huonot, ne jotka eivät niin tarkoin pitäneet väliä oman ja vieraan omaisuuden välillä, eivätkä myöskään pitäneet suurta lukua ihmishengestä. Lyhyesti ja selvästi, pienessä hauskassa kylpylässä Coronado Beachissa olivat olot käyneet hyvin epävarmoiksi. Siellä ei tosin ollut kylpykausi, mutta juuri sen vuoksi oli järjestysvallan edustajia hyvin rajoitettu määrä. Sheriffi Bert Brandin ilmoittauduttua poliisilaitokseen tervehdittiin häntä siellä vilpittämällä ilolla. Samana päivänä oli ilmoitettu pari suurta ryöstöä ja myöhemmin illalla tiedotettiin päivän kuluessa tapahtuneen ryöstömurhan erään miljonäärin huvilassa kaupungin ulkopuolella. Arizona Bert ei milloinkaan kieltäytynyt ryhtymästä palvelukseen oman piirinsä ulkopuolellakin. Mutta häntä suututti se, ettei hänellä ollut edes Big Bobia mukanaan. Sen lisäksi tulivat hyvin perustellut epäilykset, että myöskin Handsome Harrille ja Kidille oli tapahtunut jotain. Mutta hän tekisi joka tapauksessa mitä voisi. Yö kului tuloksettomassa etsinnässä. Seuraavan päivän aamuna oli Bert jättämässä juuri-ilmoitusta ja ottamassa itselleen avuksi vielä pari etsivää, kun Big Bob äkkiä ilmestyi, ei yksin, vaan lahaten mukanaan kahta epäilyttävän näköistä ryövärityyppistä, huippuhattua, niitä kahta, jotka hän oli yöllä Coltonin asemahuoneessa vanginnut. Tämä asianhaara vapautti Big Bobin pelätyistä nuhteista. Mutta kun Bert sai kuulla mitä oli tapahtunut fresvuotoissa kalliiden laatikoiden kanssa ja kuinka masentumaton Bartolo Felipe oli ryövännyt ne uudelleen niin löi hän nyrkkinsä pöytään niin, että muut poliisiasemalla olevat korkean oikeuden edustajat hypähtivät. Ja sitten hän sanoi. Tässä on kysymyksessä henki hengestä. Felipe tai minä. Mutta kiinni hän joutuu. Laatuun käy, sanoi Big Bob lyhyesti ja tukahdutti haukotuksen. Sikäli kuin koko roska ei ole mennyt pohjaan. Pohjaan. Mitä sillä tarkoitat? Maanjäristystä, Sir. Bob sanoi toden sanan. Jos Felipe on ollut laivoineen merellä tämän luonnonmullistuksen aikana, on todennäköistä, että koko hänen muulloin osoittamansa taito ja rohkeus ei ole riittänyt. Ja silloin ovat myöskin hansome häri, kid ja ne viisi laatikkoa kultahiekkaa sekä meksikolaisia timantteja ainaiseksi poissa. Aritsona Bert tuumi. Äkkiä nousi hän ja sanoi. Bob. Sinä jäät tänne ja autat minkä voit Mr. Davidin ryöstömurhan selvittämisessä. Minä pistäydyn Eusenadaan. Ehkä saan sieltä jotain tietoja kuunari Felikasta. Ja sen jälkeen selvitämme asiat. Hyvällä juoksijalla varustettuna lähti Aritsona samana päivänä rajan toiselle puolelle. Ja Big Bob lähti viiden ei-erikoisen halukkaan konstaapelin kanssa murhatun juutalaismiljonäärin Davidin huvilaan tehdäkseen kaikkensa rikollisen paljastamiseksi. Tämän kaiken tapahtuessa olivat Handsome Häri ja Kid tosiaankin onnistuneet välttämään kulkemisen pitkin porrasta, joka merkitsee taakse sidotuin käsin ja peitetyn silmin viemistä laivasta asetetulle portaalle, josta sitten äkkiä syöstään mereen ja jätetään alttiiksi kauhealle kohtalolle. He olivat uineet maihinsain Kuintinlahdessa Vartolo Felipen odottaessa turhaan heidän tuomistaan ruumasta. Maihin nousupaikastaan oli heillä ollut hyvä näköala, josta olivat huomanneet, kuinka aamulla laivasta laskettiin vene, johon nuo monesti mainitut viisi laatikkoa vietiin. Ne soudettiin maihin Saint ja saman päivän iltana, pimeyden tultua, alkoivat Hansome Häri ja Kit suorittaa tutkimuksiaan iloisina siitä, että kohtalo oli jälleen tuonut heidät niin lähelle Kalifornian rajaa, mutta aavistamatta ollenkaan, että ei ainoastaan Big Bob, vaan heidän kunnioitettu päällikkönsä. Arizona Bert itse oli myöskin samalla paikkakunnalla suopean sattuman sinne saattamana. Samalla tunnilla, kun Bert meksikolaisille viranomaisille Saint Quintinissa ilmoitti Coronado Beachissa tapahtuneen juutalaisen miljonäärin murhan ja pyysi valtakirjaa etsiskelyihin rajalla, teki Big Bob rikkaan juutalaisen puutarhassa huomiota herättävän löydön. Hän löysi suuresta kaktuspensaasta sangen leveän kaistaleen vaaleansinistä paksua silkkikangasta. Se näytti siltä kuin olisi se revennyt viitasta. Ja äkkiä kuultiin hänen huutavan. Va, ke, vo. Hai, ho. Kalifornian Maria. Nyt on hän, piru minut periköön, kiinni. Mitä jättiläinen tarkoitti, jäi toisille arvoitukseksi. Mutta hänen nähtiin tarkasti tutkivan maata samalla, kun hän mielikuvituksessaan näki Freshwaterin rannalla meksikolaisen juuri samanlaisesta kankaasta tehdyssä viitassa. Ja Big Bobista oli itsestään selvä asia, että kahta sellaista viittaa ei maailmassa löytynyt. Hän oli sen lisäksi huomannut espanjalaisten ratsusappaiden jäljet. Hän seurasi niitä puiston ulkopuolelle paikkaan, jossa niitä oli paljon sekaisin hevosten jälkien kanssa. Ja nyt oli vain seurattava hevosen jälkiä suoraan rajalle. Hallo, boys! Huusi hän avustajilleen. Nyt hevosen selkään, niin saatte pian nähdä Big Bobin tanssivan pirun kantapäillä. Ja arvelenpa Aritsona, Bertin kustantavan musiikin oli ilta, kun ratsastettiin Eusenadaan kaikilla valtojen poliisipaperit mukanaan. Sinne olivat ratsastajien jäljet johtaneet. Pienen kaupunkirähjän hämärillä kaduilla oli vaikeampaa. Mutta Bob oli ihan varma, ettei tätä matkaa oltu tehty turhaan. Miehilleen hankki hän yösiän erään nahkurin talossa lähellä kaupungin ainoata hotellia, Il Posada Provesoso. Ja ensimmäinen mitä hän näki läpi valaistun ikkunan oli vaaleansiniseen viittaan puettu mies yhdessä monen muun huippuhatun kanssa. Miehiä oli kaikkiaan kymmenen ja he olivat hampaisiin saakka asestettuja. Kymmenes luku. Big Bobin riemuvoitto. Tällä näillä oli merkillinen vaikutus Big Bobiin. Hänelle juolahti mieleen tehdä suurin työnsä poliisimiehenä hankkia itselleen korvaamattomia ansioita. Asianlaita oli niin, ettei Big Bobia ollut milloinkaan muulloin vaivannut kunnianhimo. Jos hän vain sai silloin tällöin kyllikseen syödä, hoitaa lihaksiaan ja nukkua riittävästi, oli hän ollut tähän saakka tyytyväinen. Mutta tällä kertaa oli asianlaita toinen. Nyt saataisiin nähdä sellaista, jota ei ehkä kukaan olisi uskonut. Hän meni takaisin nahkurin taloon, ravisti hereille nukkuneet avustajansa, yhtä uniset kuin hän itse tavallisesti, sekä piti seuraavanlaisen lyhyen, mutta sisältörikkaan puheen. Unikeot. Ylös joka sorkka. Ryysyt päälle ja nopeasti. Nyt saatte nähdä tanssin, joka panee puupölkynkin hikoilemaan verta. Mutta pitäkää varanne, muuten väännän teiltä jokaiselta niskat nurin kuin olisivat ne munankuorista. On lähdettävä heti kadottamatta tuhannesosa sekuntiakaan. Mars! Hetkistä myöhemmin oli hän sijoittanut miehensä meksikolaisen Posadan hotellin ympärille tavalla, josta arveli olevan suurimman hyödyn. Ja sen jälkeen meni hän päättävästi meluiseen juhlasaliin, istui pöydän viereen ja huusi. Tänne pullo parasta kalifornialaista ja sikareja! Byns! ei saata mielellään kieltää tämän esiintymisen herättäneen melkoista huomiota. Ehkäpä oli Big Bob tarkoittanutkin sitä. Meluava joukko vaikeni, ja kymmenen paria silmiä, lukuun ottamatta kellarimestaria ja tarjoilevaa neikeriä, suunnattiin kummastellen vieraaseen. Siniviittainen mies nousi ja meni tilaavan vieraan luo sanoi merkityksellisesti nauraen. Senor, te olette varmasti erehtyneet kutsumuksessanne. Kuinka niin? Kysyi Big Bob tyynesti kohdaten ivallisen katseen ja näyttäen kuin ei käsittäisi mitään, mitä hän ei muuten tehnytkään. Siniviittainen jatkoi. Teidän olisi pitänyt ruveta sumusireeniksi. Räjähtävä nauru tervehti tätä silminnähtävää johdantoa riitaan. Mutta Big Bob ei jäänyt vastausta velkaan. Hän vastasi ripeästi. Paljon mahdollista, senor. Saattaa joskus erehtyä kutsumuksessaan. Se näyttää tapahtuneen teillekin. Niinkö luulette? Kuinka niin? Tuli hiukan epäröivä kysymys. Te olisitte paremmin sopinut riippumaan hirsipuuhun, vastasi Big Bob silmää räpäyttämättä. Se oli sitä myöten valmista. Sinivittainen mies, kapteeni Bartolo Felipe, tempasi salaman nopeasti revolverinsa. Mutta ennen kuin hän ehti sitä käyttää, sai hän Big Bobin jättiläisnyrkistä sellaisen iskun keskiruumiiseensa, että käpertyi kaksinkerroin kuin kääntöpääveitsi. Tajuttomana jäi hän makaamaan lattialle, Big Bobin tarttuessa toisella kädellään tuolin karmiin ja toisessa kädessään pitämällään revolverilla tähtäsi hän keskelle hämmästynyttä seuruetta ja piti jälleen pienen puheen. Roistot! Nyt olette koko joukko hypännyt kuumaan keittoon ja siinä tulee teistä jokikinen lurjus niin keitetyksi, ettei edes teidän rakkaat äitinne tuntisi teitä sen jälkeen. Kädet kauniisti ylös ja seuratkaa mukana. Parittain. Keittämisestä tulee poliisi huolehtimaan, nyt olette kuulleet sanottavani. Big Bob oli varomaton puhuessaan niin paljon. Hän ei ollut sen vuoksi huomannut, kuinka eräs sivuovi hänen takanaan hiljaa avautui ja oviaukosta lensi vilauksessa lasso, joka hienosti kiertyi jättiläisen kaulan ympärille samalla, kun naurava ääni huusi. Käykää kiinni, musathos. Tässä ajaa hän kevyesti. Kenenkään muun kuin Big Bobin valtava häränkaula ei todennäköisesti olisi kestänyt ajelua, joka nyt alkoi. Big Bob lahattiin yli lattian ulkoovelle, jossa juuri ruvettiin sitomaan hänen käsiään ja jalkojaan, kun jotakin aivan odottamatonta tapahtui. Ovi vetäistiin ulkoapäin auki. Avonaisessa ovessa näyttäytyivät Aritsana Bert, Handsome Harry, Kid ja heidän takanaan joukko poliiseja. Vilauksessa olivat hämmästyneet meksikolaiset ympäröidyt ja asia selvä. Silloin kohottautui Big Bob istuvaan asentoon, sinkautti luotaan lasson, hieroi vähän kaulaansa epämiellyttävän kauluksen jäljeltä sekä sanoi rauhallisimmalla tavalla maailmassa. Kiitos avusta. Mutta jos olisin saanut jatkaa hetken vielä, niin olisin varmaan selvittänyt tämän pikku asian yksinkin ja siitä olisi tullut minun suurin voittoni. Toverien nauraessa veti hän taskustaan vaaleansinisen silkkipalan, vilkutti sitä ja sanoi, katsokaa sopiiko se tuolla sisällä olevaan siniseen sadeviittaan. Siinä tapauksessa olemme myöskin siepanneet Coronado, Viikin ryöstömurhaajan. Ja sehän juuri oli minulle annettu tehtäväksi vai kuinka, Masterbert? Pala sopi täsmälleen. Pian huomattiin myöskin paljon muun sopivan. Sekä Handsome Häri että Kid saattoivat todistaa mitä oli tapahtunut kuunari Felikalla. Ei ollut mitään epäilystä, että oli vangittu koko rajaseudun vaarallisin ryöväri ja salakuljetusjoukkue onnistuttiin myöskin saamaan tunnustus mihin ne viisi kultahiekalla ja timanteilla täytettyä laatikkoa olivat piiloitetut, ja sieltä löytyi muiden aseiden joukosta sekin revolverilaatikko, jota Big Bob oli seurannut. Vaarallisen kapteeni Bartolo Felipen luovuttaminen ei kohdannut Meksikon puolesta mitään esteitä, enempää kuin niiden kymmenen miehenkään, jotka kuuluivat tähän rajaseudun vaarallisimpaan liittoon. Ja siinä on tämän jutun loppu.